All right, Original Cast, jakso 50. Heti tähän alkuun haluan sanoa kaikille teille kuuntelijoille erittäin paljon kiitoksia. Mä oon todella kiitollinen, että olette jaksanut katsoa ja kuunnella meidän hölmöilyjä. 50 jaksoa tehty. Mun alkuperäinen tavoite oli saada 100 jaksoa täyteen. Halfway there, joten mahtava meininki kohti 100 jaksoa. Ja puolivälin kunniaksi mä oon järjestänyt meille nytten parhaimman mahdollisen vieraan. Erittäin eksklusiivinen vieras. Mä vähän pohjustan tätä ennen kuin lähdetään esittelemään, kuka tässä oikein on. On harvoja ihmisiä, joille mä kumarran. Mun isä on yksi semmonen, Dorian Yates on toinen semmonen, ja kolmas henkilö on tää vieras tässä näin. Muille ihmisille mä en kumarra. Ja mä voin sanoa, että mä oon tuntenut, tietänyt, kiertänyt maailmaa ja nähnyt kaiken näköisiä ihmisiä. Ihmisiä, jotka luulee olevansa erittäin kovia ja kokeneita paljon. Mä voin sanoa, että mä en tiedä ketään kovempaa äijää kuin tää kaveri tässä näin. Tämä henkilö voisi syödä kokonaisen syöpäkasvaimen ja hän vain paskantaisi rautakettinkiä ulos. Erittäin monen alfa-odoksen ihan noima ja jokaisen titin alle pahinpainainen Toni Hakala, tervetuloa Orisa podcastiin. Aika, sanotaan, että rautakettinkin meni aika... Joo. Hei, mä vedin tuon hatusta. Mä en edes käsikirjoittanut tuota vielä. Hyvin tuli, ei mitään. Kiitos paljon kutsusta. Ja onhan siitä vähän aikaa, kun tätä ollaan suunniteltu. Jos sua kiinnostaa saada itsellesi unelmien sixpackin, ne hienot vatsalihakset, joita me kaikki miehet varmasti halutaan, tsekkaa mun uusi Sigma Abs Sixpack treeniohjelma. Tämä on treeniohjelma, jonka mä itse loin tämän vuoden alkupuolella, ja mä lähdin toteuttamaan sitä joka ikinen aamu. Tää ei ole helppo ohjelma. Sä joudut sitoutua joka aamuiseen vatsalihasharjoitteeseen, jonka sä suoritat heti aamulla ennen aamupalaa. Tää vaatii sulta 5-30 minuuttia harjoittelua aamusta, ja se suoritetaan mieluusti joka päivä. Voi kuulostaa hurjalle, mutta jos sä oikeasti haluat ne vatsalihakset, niin ne täytyy ensiksi rakentaa. Koska esimerkiksi mulla ei ollut kauhean syviä vatsalihasuria, ja vaikka mä olin todella alhaisessa rasvaprosentissa, ne vatsalihakset ei vaan popannut esille. Se oli semmonen mitättömän näköinen lauta, se mun keskivartalo. Mut kun mä lähdin toteuttaa tätä Sigma Abs -treeniohjelmaa, mun vatsalihasurat vaan syveni, diiteli kasvoi, ja mä jaksoin jopa jännittää mun keskivartaloa paljon paremmin, ja kaikki ihmiset sosiaalisessa mediassa alkoi laittaa mulle viestiä, että Timo, mitä ihmettä sä oot tehnyt sun keskivartalolle, kun sun vatsalihakset erottuu noin hyvin, vaikka et sä ole vielä kauhean tiukassa kunnossa. Tää Sigma Abs on se ohjelma, jolla mä toteutin tän ja loin itselleni vihdoin ja viimein nää unelmien vatsalihakset. Joten jos sä oot tekijä, etkä puhuja, tsekkaa tää Sigma Abs -treeniohjelma ja hanki itsellesi myös nää vatsalihakset. Tietysti rasvaprosentti vaikuttaa todella vahvasti siihen, miten ne sun vatsalihakset erottuvat, koska jos sulla on iso kasa rasvaa siinä vatsalihasten päällä, niin ihan sama kuinka iso vatsalihakset sulla on, niin ne ei sieltä pysty erottumaan. Joten me ollaan luotu reseptikirja, jossa on erilaisia reseptejä niin rakennuskaudelle kuin myös rasvanpolttokaudelle. Löytyy makeita reseptejä, löytyy suolaisia reseptejä, löytyy korkea hiilihydraattipitoisia reseptejä ja sekä löytyy matala hiilihydraattipitoisia reseptejä. Löytyy pullia, kakkuja, hamppareita, pizzoja, kaikkia niitä herkkuja, joita me haluttaisiin oikeasti joka päivä syödä, mutta niiden epäterveellisten ja huonojen ravintoarvojen takia me ei niitä voida syödä. Mutta tässä reseptikirjassa me ollaan luotu proteiinipitoiseksi resepteiksi näitä jokapäiväisiä unelmaherkkuja niin sanotusti, joten tämä reseptikirja voi auttaa sinua muun muassa siinä, että sä jaksat noudattaa sitä sun ruokavaliota, koska sä tiedät, että hei, illalla mulla odottaakin kotona proteiinipizza ja Pepsi Max jäillä. Elikkä mun ei tarvitse käydä pizzalla, koska mä saan syödä pizzaa, enkä mä tule poistumaan mun omasta ruokavaliosta, vaikka mä syön pizzaa. Eli tää reseptikirja voi auttaa sua just siihen, että sä löydät semmosia kivoja asioita, joilla sä voit pitää sun arkista ruokavalioa paljon miellyttävänä. Vaikka me ollaan dietillä ja harrastetaan ehkä kehorakennusta, niin sen ruokailun ei tarvitse olla koiran tapaista samaa mössöä laatikosta, vaan lusikalla laitetaan suuhun.
se voi olla aika puuduttavaa, eikä sitä välttämättä jaksa lopun ikää tehdä. Elikkä jos sä haluat tehdä sun omasta ruokailustasi huomattavasti mieluisampaa, maistuvampaa, herkullisempaa, niin tsekkaa tää reseptikirja. Nämä kaksi kyseistä tuotetta, elikkä Sigmaps, treeniohjelma sekä reseptikirja, ovat yhteistarjouksessa hintaan 59,90. Infoboxista löytyy linkki näihin tuotteisiin, joten jos sä haluat itsellesi hyvän treeniohjelman vatsalihaksille sekä löytää herkullisia proteiinipitoisia reseptejä, tsekkaa tää linkki. Joo, tämähän tarina alkoi näin, eli me lähdetään pohjustamaan, miten minusta ja Tonista tuli ystäviä, eli joku kaveri laittoi mulle somessa viesti, että tsekkaapa tää henkilö, se on niin kuin Toni Hakala, se on kanssa ihan sun lähiseudulla suomalainen tyyppi, että sillä voisi olla mielenkiintoinen vieras podcastiin. Tästä on varmaan 1,5 vuotta ehkä aikaa. About, joo. Varmaan jotain. Ja siis mä otin Tonin yhteyttä ja me laiteltiin Instagramissa viestejä ja juteltiin sitten. Ja sitten asiat, joita Toni puhui mulle, niin mä olin sitten silleen, että Toni, itse asiassa mä en halua tehdä sun kanssa podcastia, mä haluan tutustua suhun. Mä en halua tehdä podcastia sun kanssa, mä haluan vaan nähdä sut, viettää sun kanssa aikaa, jutella sun kanssa, koska sä oot niin uskomattoman mielenkiintoinen ihminen ja mä tiedän, että mä saadaan paljon parempaa, tai mä saan paljon enemmän irti susta, jos sitä ei tehdä kameran ja mikrofonien nauhoitusten yhteydessä, vaan olla miesten kesken ja istuta ja chillata ja jutella tämmöisiä asioita. Ja tässä nyt ollaan 1,5 vuotta enemmän vähemmän oltu tekemisissä ja tää kaveri, joka tässä on kokenut paljon, nähnyt paljon, tehnyt hyviä asioita, tehnyt pahoja asioita, muuttunut ihmisenä todellisen elämänkoulun yliopiston käynyt, voi sanoa näin, jos jotain, että tätä kaveria on kyllä elämä kyllä kolhinut ja hakannut turpaa moneen kertaan. Ja mä kerron tähän alkuun vielä yhden tarinan, ennen kuin päästään haastattelemaan Tonia enemmän, eli Toni harrastaa MMA:ta ja brassijutsua ja kaikkia kamppailuja, joista varmasti tulen tässä vielä puhumaan, mutta ensimmäinen meidän varsinainen tapaaminen oli se, että me mentiin katsomaan Tonin MMA-otteluun. Kannustettiin siellä hurjasti ja näin. Ja, ikävästi oli erittäin tiukka matsi mun mielestä. Toni sitten hävisi taputukseen siinä ottelussa ja ottelu oli ohi. Ja Toni oli hävinnyt vähän niin kuin saanut turpansa siinä ottelussa. Ja mä menin sitten sen ottelun jälkeen Tonin luokse, vähän sillä että okei, mä menen sinne tosi varovaisesti, kepillä tökkiä jäätä, tunnustele, mikä se tilanne, että voiko mä auttaa, pitääkö mun kantaa tuon ja tarviiko jotain. Vähän sille todella vitun varovaisesti, että mä en todellakaan, että se voi olla vitun huono tuuleen. Mietin nyt, jos on leijona jotain, just joku toinen petoeläin purru jalkaa, se jalka on paskana, niin sä et välttämättä mene silittää sitä leijonaa siinä vaiheessa, että niin vähän semmoinen tilanne, mä menen sinne tosi varovaisesti. Ja sit mä oon silleen, moi Toni, ja Toni näkee mut. Sen ilme oli, kun 5-vuotiaalla pikkupojalla jouluaattona, kun se näkee joulupukki, sen hymy nousi niin korkealle, ja se oli se, näittekö te, kuinka hyvä matsi oli? Mä olin silleen, että joo, näin, tajusit sä, että sä hävisit, sä oot just turpaasti. Se onnellisuus ja se ilo siinäkin pisteessä, että se niin kuin, no joo, tuli vähän turpaa ja vähän polvia meni paskaksi ja tälleen, niin se pieni vastoinkäyminen, mä olisin varmaan pillittänyt, ollut häpeissä ja sun muuta. Ei sille, Tonille se ei ollut yhtään mitään. Se oli ihan silleen, oli hyvä matsi, näet se, kun vittu mä pyöritin siellä. Ja se asenne, siis se muisto tosta sit sun hymystä ja sit kun sä loistit, mä en ikinä tule unohtaa sitä hetkeä. Mä muistan, niin kun, jos mulla tulee muistisairaus, mä 99-vuotias, oon vielä sairaalassa, mä tuun ikuisesti muistamaan sen sun hymyn ja sen tilanteen. Se oli ihan uskomaton se sun energia, mikä sit niinku tarttuu muhun. Ja mä olisin, että kuka helvetti tää? Mä oon ihan kanan lihalla, kun mä edes muistelen tota asiaa. Tiedätkö? Että pidemmittä puheitta, nyt mä oon hölöttänyt Tonista. Nyt Tonin on aika hölöttää itsestään. Elikkä Joo, ei mitään. Siis se oli silloin, kun sä laitoit mulle viesti, niin mä asuin Joinvillessä silloin ja mä olin Joinvillessä ottelemassa silloin. Mä olin ihan kisamatkalla silloin, kun sä laitoit viestiä ja sitten me alettiin siinä keskustelemaan, mutta sitten mulla oli sitten tämä toinen matsi, oli merkattu jo kalenteriin ja sitten jo, niin kuin, olisiko siitä sitten ollut kuukauden päivät tai 1,5 siitä sitten. Joo.
ja tota, oli, mä olin kolme matsia merkannut niin kuin, silleen semmoiseen niin kuin suht lyhyen aikaväliin. Ja tota, tää tuli itse asiassa vähän niin kuin, oli ollut pidempään jo suunnitteilla niin sanotusti, mutta sitten ottelupäivämäärä oli siirtynyt ja mulle oli tarjottu sitten niin kuin mestaruus vielä ottelu 24 kilon sarjassa niin kuin yhdessä organisaatiossa siellä Joinvillessä ja sitten tota, vankilareissun jälkeen ei ollut hirveästi, niin kuin sanotaan, että mä olin muutamissa työpaikoissa ollut vähän salilla, tehnyt töitä ja kaikkea tollaista, niin kuin, mutta sitten esimerkiksi niin kuin yhdeltä työpaikalta niin tuli kenkää taustan jälkeen niin kuin, ja kaikkea tuommoista. Sitä oli niin kuin, sanotaan, että tuommoinen yksi, kaksi yllättäen tuleva tuommoinen ottelumahdollisuus, mistä saa vähän rahakin niin kuin, ja näin, niin pääsee tekee sitä, mitä dikkaa, niin se oli ihan hyvin tervetullut. Niin kuin, ja sitten vielä pääsin teidätkin tapaamaan silloin. Ja niin, ja Tajakkahan oli kans. Ja joo. Oli makea reissu ja tota, ukot oli mukana. Ja siis kaikki, koska sehän tuossa on, niin kuin, jengi kelaa tota fight-bisnestä yleensä niin kuin aina siltä pohjalta, että se on sitä aggressiivista, niin kuin, väkivaltaista, niin kuin, tiedätkö, tahkomista niin sanotusti, mutta se mikä niinku, mitä kun tota on tehnyt niinku sen melkein 30 vuotta niinku, niin sanotaan, että kamppailurheilun kanssa ollut tekemisissä sieltä 90-luvun alkupuolelta, niin se niinku, se että mitä se antaa niinku sisältöä, että just pääsee käymään paikoissa, matkustelee, tapaa, tutustuu ihmisiin niinku, elää vahvoja tunteita läpi niin kuin, ja niin kuin yhdessä yleensä kaveri tai joukkueporukalla niin kuin, ja tommosia juttuja. Sen jälkeen kun mä pääsin pois, niin sanotaan, että tätä niin kuin Etelä-Brasiliaa tuli ja niin kuin tätä Sao Paulo ja Rio ja tota, Santa Catarina ja Paranaan väliin tuli ajettu autolla aika paljon silleen, niin kuin ylös alas vaan treeniä ja matsien perässä, niin kuin, koska se oli ainoa aika tuommoinen luonnollinen leiväntekotapa, millä pystyi alkaa taas palaa niin kuin vähän maanpinnalle, kun sitä oli ollut sen 10 vuotta laatikossa sisällä. Ei ollut, niin kuin, no, Michael Jackson, niin mä kuulin, että se oli kuollut 4 vuotta sitten. Obama oli otettu virast pois sen jälkeen, kun mä sain tietää, että siellä on ollut Obama presidentti, niin sitä oli hiukan jäljessä niin kuin maailman tapahtumista, kun ollut ilman televisio ja radio ja auttaa mä pohjusta hieman, ihmistä ei välttämättä ymmärrä. Laatikon sisällä tarkoittaa, että Toni on ollut täällä Brasiliassa vankilassa. Hän istui erittäin niin pitkän tuomion, ja nämä Brasilian vankilat ei ole ihan sama asia kuin Suomen vankilat. Tämä Toni voi varmaan kertoa vähän tarinoita, millaista siellä on, ja on kuullut paljon tarinoita. Mä voin sanoa sille, että mä elän kuin saatana viaton kananmuna, saatana. Mä en halua tehdä mitään, koska mä en halua joutua tonne, missä noin. Mä en halua kertoa noita tarinoita, mitä Toni on kertonut mulle. Mä oon fine, mulle sopii se, että mä kuuntelen vaan noin. Mä en tee mitään hölmöyksiä sen jälkeen, kun mä kuulun Tonin tarinat. Mutta ennen kuin päästään siihen ikävempään aikakauteen, niin poistutaan vähän sieltä, että miten sä päädyit Brasiliaan? Mikä vuosi oli ja mistä sä lähtit, että sä tulit tänne? Muistat, että sä osaat kertoa sitä? Se oli silloin joskus, no Suomessa silloin 90-luvun alkupuolella ja 90-luvun loppupuolella, niin justi niin kuin vapauttelu ja UFC ja brassijujutsu niin kuin nosti paljon päätään. Ja siellä meillä oli sitten, niin kuin mä treenasin kaapelitehtaalla siellä Auvo Niinikedon niin kuin salilla ja siellä oli potkunyrkkeilystä ja tainyrkkeilystä ja sitten jossain vaiheessa tapahtui semmoinen niin kuin suht luonnollinen niin kuin muutos siinä, että brassijuitsu tuli ja sitten avattiin yhtiökumppaninsa kanssa sen GB10 silloin aikoinaan ja sitten siellä alettiin sitä treenaamaan ja sitten siellä mulla oli kaapelitehtaalta asti ollut jo niin kuin treenikaverina semmoinen kuin Jussi Holpainen, joka mua opetti niin kuin siinä paljon ja se oli Brasiliasta puhunut silloin joskus aikoinaan.
anna mulle hetki vähän aikaa. Joo, ja tää on aika 2000-luvun alku, eikö näin? Joo, se oli niin kuin silloin me tultiin Jussin kanssa tänne 2002 taisi olla ekaa kertaa. Ja just treenaamaan ja kilpailemaan. Ja sit silloin mä jo niin kuin näin, että mitä tää paikka, niin kuin, mitä täällä on. Ja vaikka me käytiin vaan parissa osavaltiossa, niin kuin, käytiin me kolmessa osavaltiossa sillä reissuun silloin ja kilpailtiin ja treenattiin koko aika ja näin. Niin. Mä näin jo silloin, niin kuin, että jotenkin tämä tuntui jo silloin niin kuin kodilta monella tapaa. Niin kuin. Tuntui vähän jopa siltä, että ihan kuin täällä olisi joskus aikaisemmin käynyt. Niin kuin, se oli vähän jotenkin, ei sitä pystynyt oikein selittämään. Niin kuin. No, sitten siinä tapahtui sitten siinä välissä vaikka mitä niin kuin, ja näin. Ja, niin kuin sitten Suomessa elämä oli portsarihommia ja niin kuin treenailua ja sitten siinä tuli oltuu tekemisissä alamaailmaa ja vaikka minkälaisen tyypin kanssa. Niin kuin, ja sitten jossain vaiheessa Suomesta tuli lähettyä pois mitä erinäisten asioiden takia. Sitten se matka alkoi Suomesta niin kuin eteenpäin 2004, niin kuin, että mä jätin Suomen taakse. Ja mä asuin Thaimaassa muutaman vuoden siinä muistaakseni jotain 2004-2006. Ja sä olit Thaimaassa silloin sen tsunamin aikaan myöskin. Joo, tsunamin aikana meitä oli, sanotaan, että sille meidän puolelle se ei ottanut niin paljon, että siellä kohta on saarella, missä me asuttiin. Meitä oli siellä toista kymmentä suomalaista silloin aikoinaan, jokainen mitä erilaistempien motiivien ja syiden tuomana, niin meillä oli semmoinen ihan hyvä yhteisö siellä sitten. Ja, mutta se ei sinne ottanut niin kovaa se tsunami silloin, että se on niin kuin siellä niin sanotusti sen niin kuin sisäpuolella, että se ei ollut siellä Intian puolella se saari. Niin sukellushommiin ja aika paljon biletystä ja vähän vähemmän treenaamista siihen aikoinaan, mutta sitten sanotaan, että se oli vähän semmoinen elämänvaihe, niin kuin, että jotenkin niin kuin se kaapasi mukaansa, että siinä tuli tehtyä vaikka minkälaista, että noista hommista sanotaan, että mä käyn yksityiskohtaisemmin kirjassa niin kuin läpi, tai kirjoissa läpi, mitä mä kirjoittelen, mutta niin kuin sanotaan, että sitten se, että miten tänne Brasilian loppupeleissä sitten päätyi, niin siinä oli niin kuin, siihen oli monta syytä, ja sanotaan, että omat niin kuin, oma sen hetkinen elämäntilanne ja sitten hyvin suuri semmoinen niin sanottu niin kuin ego-ongelma ja uhmaikä ja vaikka mitä sitä voi kuvitellakaan, mitä diagnooseista nyt haluaa antaakaan, mutta et niin kuin sanotaan, että siinä tuli oltu joitain vuosia oltu tekemisissä niin kuin huumausaineiden kanssa niin kuin aika tiuhaa tahtia ja kaikenlaisen tuommoisen niin kuin epärehellisen elämäntyylin, niin kuin, mitä se nyt tuokaan mukana. Et ei siinä ollut oikeastaan siinä vaiheessa, kun Suomesta lähti pois, niin ei ollut periaatteessa oikein enää sille niin sanotusti enää, mitä ei voisi tehdä niin sanotusti. Niin kuin, ja sitten se elämä ottaa tietynlaisen niin kuin suunnan ja sitten siitä ei enää oikein enää pääsekään enää pois, koska sitä on jo niin paljon niin, kuin niin syvällä siinä hommassa ja Suomessakin oli niin kuin kuulustelupyyntöä sun muuta päällä ja niin kuin näin, niin mä jäin sitten sille reissulle ja sillä reissulla ollaan vieläkin niin sanotusti. Eli kerrotaan vähän, eli hölmöyksiä tuli tehtyä, Suomeen ei ollut paluuta, susta tuntui siltä, että sä et pääse pakoon tätä tämänhetkistä tai sen hetkistä elämäntilannetta tai sitä, niitä asioita, joita sä teit, sitä yhteisöä ja kaikkea, että sä tunsit vähän niin kuin, että mä oon nyt tässä, tämä tulee olemaan, tämä tulee päättymään tavalla tai toisella. Se oli varmaan jollain tapaa tiedostettu. Tai mitä sä kuvittelit, että ajattelit sä siinä vaiheessa, että joo, sä tulet elää 80-vuotiaaksi, sä elät tämmöistä sekopäisen rockistaran elämää, tiedätkö, missä on kaiken näköistä, että on naisia ja on päihteitä ja on seikkailuja ja tapahtumia. Mitä sun päässä kuvittelit, mihin sä kuvittelit siinä pisteessä, että se tulee päättymään tai loppumaan? Oliko sulla jo ajatus siitä? No sehän on, eihän sitä silloin ehkä kuvittelee, että siitä jotenkin pääsee,
luikertelee niin kuin eroon, mutta sitä loppupeleissä tietyt jutut on meidän kohtaloon kirjoitettu, niin kuin, että se on ihan sama kuin paljon niitä yrittää kiemurella karkuun tai juosta niin kuin kauemmas niistä, että vain juokset niiden niin kuin kohtaamiseen. Et ei siinä ole, niin kuin, ei siinä ole kyse muuta kuin siitä, että milloin sen tulee tapahtua ja että niin kuin valmis siihen ei tule kukaan ole missään vaiheessa niin kuin sitä varten ne tapahtuu, koska meidän pitää oppia. Mutta niin kuin, mulla oli jo siitä niin sanotusti tieto, niin kuin, mutta mä en siihen uskonut. Ajattelit sä niin kuin tieto siitä, että sä päädyt linnan sisään? Joo, mutta niin kuin, se oli taas... Niin kuin, et sä ajatellut missä vaiheessa, että, niin kuin, että toi tulisi päättymään kuolemaan johonkin? Niin kuin, tai ainakin niitä tarinoita, mitä mä oon kuullut susta, niin onhan se varmaan niin kuin kuoleman lähtökin ollut muutaman kerran lähellä, ja tai suuntanut väärää henkilöä, tai tapahtunut yliannostus jonkun happeningin takia, tai mitä, että se oli villiä elämää, mitä sä elät, niin ajattelit sä silloin, että tämä tulee päättymään vankilaan eikä kuolemaan, vai miten sä niin kuin... Se on jännä siinä vaiheessa, kun sua on jo, niin kuin, tai sille, että se elämäntyyli on sitä, että autot menee ympäri, ja luodit viuhuu ja puukosta tulee ja jengi lakoo vieressä ja niin kuin sama kirurgi saattaa sua operoida 2 kuukauden sisään 2 kertaa ja katsoa, että ei tule lähde henki millään. Siinä tulee kyllä, siinä voi tulla, siinä joko säikähtää tai sitten tulee vauhtisokeus niin kuin vielä lisää niille, ketkä on niin kuin täysin niin kuin kurittomia tai niin kuin, niin kuin silleen, että se jossain vaiheessa se ego saattaa ottaa niin kovan vallan siitä, että sitä just kuvittelee, sitä, siinä tulee niin kova semmoinen niin kuin noiden kaikkien tuotteiden kanssa sitten, kun siinä vielä touhu menee, niin siinä tulee semmoinen niin kuin niin kova vauhtisokeus tai semmoinen, että sitä ei edes tajua, mitä siinä enää tapahtuu. Ja kun se toiminta on kumminkin niin paljon ja se on niin intensiivistä ja aktiivista koko ajan, niin eihän siinä tule hirveästi levättyykään, niin kuin, että ne on aika... Et ne, ketkä sanoo, että se on helppoa rahaa, niin, siitä voidaan keskustella, mutta, niin kuin, mutta. Se, niin kuin, sit siinä tulee semmoinen varmaan, mitä mä sanoisin omalta kohdalta, niin tulee semmoinen fiilis, että sitä oikeasti niin kuin uskoo siihen, että ei tässä voi käydä mitään, mutta sen hyväksyy kumminkin sen faktan, että tässä leikitään kumminkin, niin kuin, tässä tanssitaan sateessa koko aika pirunkaa käsikynkäs, niin kuin, että milloin se halaa, niin se on vaan kiinni siitä, että ei sitä tiedä, kun ei siihen ehkä niinku usko, niin, mutta silti sen hyväksyy sen mahdollisuuden, niin ehkä se sen pitää just niinku, että se jatkuu. Ja sit se on niin kumminkin, se elämäntyyli on siinä vaiheessa, on kumminkin niin adrenaliini ja dopamiini voittosta koko aika, että siinä on, sulla on avaimet kaikkiin mestoihin ja kaikki haluaa sua koko aika ja sä oot aina se tyyppi, kuka sen homman selvittää ja ratkaisee ja sen ilon tuo sinne mestaan, niin se on ihan sama, missä sä oot, oli se sitten Monaco tai Tokio, niin se on niin... No mä haluan sanoa, että sä oot edelleen se ihminen. Sä tuot ilo ja energiaa, ja aina kun mä oon sun kanssa, niin mä... Niin kuin mä oon sanonut sen, että jos nyt sanotaan näin, että maailmanloppu tulisi zombeja tai mitä ikinä, tiedät sä, joku tämmönen elokuvafantasia, maailmanloppu, sä oot niin se ihminen, jonka luokke mä tuun ekana. Mä sanon, okei. Okay, mä oon sun tiimissä, kerro mitä me tehdään, mä kuuntelen. Niin kun, sä oot se turva, sä oot se tietynlainen se energia, niin kuin mä sanoin, toi hymy. Katso, sä hymyilet nytkin. Vittu, miksi sä ikinä voi näyttää niin kun, vihasta naamaa? Mä en ikinä nähnyt sitä vielä. Niin kun, toi energia, mikä susta irtoaa, niin se, mä ymmärrän sen, mitä sä äsken sanoit, että sä oot se tyyppi, jota jengi niin kun, haluaa ja näin. Niin kun, joo, mutta silloin oli ihan muut motiivit, että silloin se oli se kaikista mädin ja kaikista kosmeettisin ja kaikista niin kuin pinnallisin ja turhin mahdollinen, mikä on, että kun joku, niin kuin sanotaan, että silloin kun huumausaineiden kanssa niin kuin puhaa, niin siinä on kumminkin, kaikilla meillä on oma syymme, minkä takia me jotain käytetään, oli se sitten kahvi tai nuuska tai tupakka tai sokeri tai heroini tai mikä nyt onkaan, niin jokainen meillä on joku trauma, mitä me sillä hoidetaan, tai joku tilanne meillä on siellä päällä, mihin se auttaa. Ja eihän se niin kuin, eihän kukaan nyt vasten tahtoa mitään vedä. Että niin kuin, ja sitten mulla se elämäntilanne silloin oli semmoinen, että sitä oli sen kanssa tekemisissä niin kuin hyvinkin niin kuin vakavasti ja vahvasti, niin se, niin kuin, se sit sitä huomaa loppupeleissä, se muuttaa.
se silpoo sun oman, niin kuin, oman elämän niin kuin arvomaailman niin kuin kokonaan periaatteessa, koska niin kuin, millään ei ole enää rahallista arvoa loppupeleissä. Sä ajattelet kaiken vaan loppupeleissä, niin kuin, että ne on aina vaan ihan erilaisia määriä, erilaisia niin kuin, asioita, mitä siinä niin kuin, vaihdetaan siinä elämässä. Ja niin kuin, sit taas se, kun ei ole rajoja millään, niin sitä voi sit miettiä, niin kuin, että mitä siinä sit alkaa tapahtua. Ja varsinkin vielä sitten, kun niin kuin, Suomeen ei ole enää paluuta niin kuin, ja niin kuin, se on päätetty, että sinne ei tulla enää takaisin, niin se on, niin kuin, se on sitten se muuttaa hyvin paljon sitä, niin kuin, sitä elintapaa. Sitä ei ihminen pystyy ehkä kuvittelemaan, mikä menee aamulla leimaa kellokorttia ja lähtee viideltä himaan. Että niin kuin, et, ei se ole sitä, mitä elokuvissa näytetään. Ei sinne jonoa ole, vaikka niin kuin, mä muistan joskus nuorempaan joku poliisi mulle sanoi, että mieti tarkkaan nyt, että sulla on vielä se mahku, että sä voit lähteä tästä vielä veke. Niin kuin, että, mutta sulla on kaikki edellytykset siihen, että tuut menee vitun pitkälle kumpaan suuntaan tahansa valitset. Niin kuin, niin. Se valinta tuli tehtyä sit silloin nuorempana, mutta joka tapauksessa niin se, että sitä ei niin kuin, sitä ei pysty niin kuin nuorempaan ymmärtää sitä, vaikka kuinka joku kertoisi, että niin kuin mitä se homma oikeasti sit pitää sisällään, kun aletaan katsoa niin kuin oikein syvälle ja oikein rumia asioita. Niin kuin, niin se, sit kun sitä on jo niin syvällä, niin sieltä on tosi vaikea lähteä enää pois ja niin kuin niin sanotusti antautua ja niin kuin myöntää, että on hävinnyt. Ja se ego ja se vapauden huuma ja se semmoinen kaiken helppous ja tommoinen, niin se sen paketin pitää, se sen junan pitää vauhdissa. Ja niin kuin, sitä elää kumminkin sen verran niin kuin pinnallista ja niin kuin kosmeettista elämää, materialistista elämää, missä millään ei ole mitään arvoa. Kaiken voi ostaa, kaiken voi rasvaa, kaiken voi säätää, kaiken voi niin kuin hommaa jollain tavalla, niin kuin, että siinä ei ole niin kuin, moraali muuttaa tosi paljon niin kuin, muotoa ja seura on myös sen kaltaista, niin kuin, että niin kuin voit kuvitella. Niin. Se sitten johti siihen, että täällä Brasiliassa jouduin vankilaan. Mutta palataan sinne. Vuosi on 2006, sä oot Thaimaassa ja sitten sieltä sä lähit Brasiliaksi. Niin? Joo, siinä oli välissä, tuli pyörittyä vaikka missä siinä välissä, mutta sanotaan näin, et sit 2006 mä tulin tänne Brasiliaan ja niin kuin ei ollut suunnitelmissa niin sanotusti antautua tai tulla Suomeen maitojunalla takaisin niin sanotusti, niin, tää long story short niin sanotusti, niin hypätään tosta noin siitä tilanteesta tähän, että kun me tavattiin nopeasti tässä välissä, niin se että mitä tämä kaikki vaatii niin kuin, mitä tollainen elämä pitää sisällään ja miten se muutos niin kuin tehdään, niin siinä tulee monet yllättyä, minkälaisia asioita se loppupeleissä vaatii, kuin loppupeleissä helppoja asioita, kuin pienistä jutuista on kiinni tässä koko prosessissa siitä, että sen ihmisen ei tarvitse tehdä aluksi niitä vääriä valintoja, tai kenen mielestä nyt onkaan väärin, mutta niin kuin se, että koska kolikolla on aina niin monta puolta, mitä me ei osata katsoa, niin kuin, koska se ei silti oikeus ja niin kuin kuka oikeassa ja kuka väärässä, niin se on tosi niin kuin häilyvä niin kuin aihe. Niin se, että kun me tavattiin jo, niin mä olin jo niin kuin ollut hetken aikaa ulkona ja tämä mun niin sanotusti niin kuin uudelleen sosiaalistuminen ja tämä terapiavaihe oli niin kuin suht alkuvaiheessa vielä niin kuin, ja oli sanotaan niin kuin, että sitä oli ollut vähän aikaa ulkona, mutta niin kuin mähän on vieläkin ehdollisella, että ei tässä niin kuin vapaudessa niin sanotusti vieläkään olla, mutta se, että tällaisia asioita niin kuin ne, ketkä niin kuin ihannoi jonkun oman idealisaationsa tai jonkun muun esimerkin tai minkä tahansa muun takia, niin mä ymmärrän minkä takia, koska se tapahtui mullekin niin, mutta
sitten kun pääsee katsoa sinne niin kuin alkulähteelle, sen asian alkulähteelle, miten se homma tapahtuu ja mitä kaikkea se vaatii, että voi ymmärtää sen, että kuin väärässä sitä on, kuin vääriä asioita sitä on uskonut, niin kuin pitänyt niitä hienoina. Ja loppupeleissä se, että jotta sä voit ymmärtää hyvyyden, niin sun pitää ymmärtää se pahuus myös. Jos emme ymmärtä pahuutta, niin emme voida hyvyyttäkään ymmärtää, tai kuin tärkeää se hyvyys on, ennen kuin sen pahuuden on pystynyt, niin kuin syvälle sitä pahuutta pystyy katsoa, niin se antaa aika pitkälti myös spektriä sille, että kuinka pitkälle sinne hyvyyteen meillä on myös varaa mennä. Että se on vähän kuin, niin kuin purjelaiva, että se vaatii, ei sitä toista, ei pysty vaan, se on niin kuin sinisilmästä kuvitella, että sitä voi oppia vaan toisen puolen tosta maailmasta. Miten sitten se, milloin sä jäit kiinni? Oliko se 2006 jo vai olitko sä ollut hetken aikaa Brasiliassa ennen kuin sitten, koska sulla oli haku jo ilmeisesti vähän niin kuin niin, Taimaassa, Suomessa. 2008 mut pidätettiin. Mutta joo, mä olin ollut jo Brasiliassa sen puolitoista vuotta, mä mun mielestä about kaksi vuotta kai jotain tuommoista. Joo. Sit sut pidätettiin ja mä halusin enemmänkin saada tietoa siitä, me ei olisi puhuttu siitä, että mennään hypätään pidätysvaiheet ja sit ollaan jo oikeusprosessissa ja sit sulle tuli päätös, tai että sait elinkautisen. No tää, sanotaan, tää on niinku, tää on tää aihe niinku, mikä vaatii niinku niin suurta semmoista niinku ajallista investointia erinäisimpiin niinku aiheisiin keskittymistä, että tästä aiheesta mä tuun keskustelemaan jossain vaiheessa myöhemmin niinku ihan, että sanotaan, että jos nyt kun miettii sitä, että tommonenkin niinku aikakausi kuin 10 vuotta jonkun elämästä niinku. Ja voidaan laittaa tälleen, että tälleen hyvänä esimerkkinä, että no, suomalaisia nyt ei ole hirveästi Brasiliassa maksimiturvallisuustason vankiloissa pyörinyt ennen mua. Se on vähän sama kuin yrittäisi kertoa jollekin, niin kuin, että olla 10 vuotta kuussa ja sitten tulla takaisin yrittää kertoa jollekin, minkälaista siellä on. Sitä ei pysty niin kuin kenenkään kanssa oikein niin kuin sommittelemaan, koska se on niin eri. Vankila on vankila, mutta se on niin kuin joka maassa ihan oma kulttuurinsa. Ja se on se syy, just minkä takia mä jätän sen vaiheen kokonaan mun kirjassa kertomiseen, koska sitä on niin paljon sitä tapahtumaa ja tarinaa ja semmoista kaikkea, mikä vaatii hyvin. Niin kuin... Pystytkö sä kertoa avaa sen verran niin kuin se sun tunnereaktio, tiedätkö, kun miltä se tuntuu, kun sellainen päätös tulee, sä alat tiedostamaan, että okei, no nyt ollaan niin kuin jumissa, ja miten, tuleeksi, hajosit sä itse siinä, niin kuin, tuliko se niin kuin ihan, menit se ihan romuksi, ne itku, vai olit sä vaan sellainen, no nyt sitten taas tulee tämmöinen seikkailu, vai miten siinä niin kuin ihminen reagoi siihen? Tiesit sä koko ajan, että tämä tulee, että oliko se niin kuin, että se ei ollut semmoinen, että päätös tuli ja nyt sä niin kuin hämmästyit sitä päätöstä vai miten se on? Ei sitä niin kuin pysty, se että tuleeko sit fyysinen olo, niin sanotaan, että sitä mun juri oli katsomassa melkein 500 henkilöä, että siellä oli niin kuin, se oli iso sali, mikä oli täynnä ihmisiä, televisiokamerat ja systeemit, ja se kesti sen 14 tuntia mun mielestä, se istunto, niin siinä on monta semmoista aspektia, mitkä siihen fyysiseen tilaan myös vaikuttaa. Et kyllähän se nyt niinku, se, että sulle lätkästään 19, 18, tai melkein 19 vuotta vankeutta niinku, silleen, hyvin, niinku, hyvin hepposilla niinku, perusteella loppupeleissä, niin, ja sitten että se sun juuri päättyy 3-4, niinku, silleen, että olet ollut 4-3 voitolla, ja sitten syyttäjä menee salaiseen kammion sisälle ja käy siellä keskustelee yhden henkilön kanssa, jota sen saa käännettyä niin kuin ympäri, niin sanotaan, että suurin fiilis
tuli siitä, että sitä näki, että miten oikeusjärjestelmässä, niin kuin, että kun meillä on tietynlaisia ajatuksia siitä, että no mä menen oikeuteen ja siellä on oikeudenmukaisia ihmisiä töissä ja totta kai ei tietenkään voi yleistää niin kuin näin, mutta sitten kun tapahtui jotain semmoista niin kuin räikeen, niin kuin, semmoisia niin kuin räikeitä rikkomuksia ja välinpitämättömyyksiä ja niin kuin oikeusrikoksia ihan niin kuin, että niin kuin väärennetään ja laitetaan ja tehtaillaan, niin kuin, niin. Siitä tulee semmoinen aika niin kuin tyhjä ja turvaton ja outo olo, vaikka sitä onkin elänyt niin kuin lain kaidalla tai niin kuin lavealla puolella, niin se, siitä tulee silti semmoinen, siitä tulee vielä tyhjempi olo sen jälkeen, kun sulta lähtee periaatteessa, niin kuin, koska kaikki meidät on opetettu niin kuin kumminkin oikeusjärjestelmään vähän niin kuin uskomaan, että se on oikeudenmukainen ja näin. Mutta siihen sen enempää menemättä, siitä aiheesta mä oon itse asiassa, multa on jo 4 vuoden, tai näiden vuosien aikana, kun mä oon ulkona, niin multa on lukemattomia pyyntöjä tullut siitä, että mä alkaisin sitä hommaa niin kuin kertoa ja niin kuin avaamaan sitä juttua, mutta se jää mun kirjan niin kuin sivujen perusteella, että ne, ketkä haluaa sitä sitten saada tietoonsa, niin sen saa sieltä sitten. Niin, eli ihmiset Toni on montaksi kirjaa sä oot kirjoittanut jo, mitä ei ole vielä julkaistu, ja sit sä oot kirjoittamassa, onko sun joku 3? Mulla on 2 ainakin melkein valmiina, ja kolmas on niin kuin tekeillä jo. Niin kuin, että mä kirjoittelen niitä pikkuhiljaa tosta noin pois sille, että ei tässä ole mikään hirveä kiire siinä. Eli ihmiset, jotka vähänkin on haluaa lukea jotain erittäin hurjaa. Mä lupaan teille, että tämä tulee olemaan erittäin mielenkiintoinen kirja. Niin laittakaa Toni seurantaan. Toni varmasti ilmoittaa sitten sosiaalisessa mediassa ja sun muussa, kun niitä on mahdollisesti sit saatavilla ajan kanssa. Joten stay tuned for extremely interesting book. Mutta ajatelkaa tätä ihmistä nyt tällä konseptiin. Toni, sä olit vähän nuorempi kuin minä nyt, kun sä joudut linnin. Joo, mä olin 28 silloin, eikun mä olin kuukautta vaille 28. Ja mä muistan, kun mä olin kuukautta vaille 28 ja mä pääsin pois, kun mä olin sitten hetkonen 40, joo. Miettikää sitä, että te joudutte 28-vuotiaana vankilaan maahan, jonka kieltä sä et puhu, et juurikaan ymmärrä, ja tää on luultavasti yksi maailman pahimpia, haastavimpia vankiloita, ja se tieto, että sä oot siellä niinku aika, oletan, että sä olet aika niinku, tietämättömänä, että mitähän vittua täällä tapahtuu, mitähän toi puhuu, mikä tää skenaario nyt on, mä sä et ymmärrä. Se yksinäisyys, pelko, kylmyys, ne tuntemukset. Niin kuin, että kielen oppiminen on aika semmoinen käytännöllinen asia heti alkuun. Mutta heti kun elämästä niin kuin tietyt vaihtoehdot lähtee pois, niin sen itsensä motivoiminen, niin siitä tulee hirveän helppoa heti sitten. Et siihen ei löydäkään enää hirveästi, niin kuin, niitä on helppo löytää enää, että minkä takia ei tee jotain. Mutta sitten kun siihen asiaan laitetaan ripaus vähän realiteetteja ja todellisuutta ja harmaita sävyjä, niin siitä tulee heti kyllä ihan erilaista, niin kuin, mutta että se että mitä se sitten niin kuin, mitä kaikki tollainen niin kuin vaatii ihmiseltä, niin ihmiset aina kuvittelee niin kuin sitä, että ne on jotain niin kuin, että se on joku sankari tai uroteko niin kuin selvitä tuommoisesta jutusta tai jotain niin kuin, ja tai niin kuin, et vankila ei ole meritti kenellekään niin kuin, ja ikinä tule olekaan, ja siellä sisälläkin niin kuin, ihmiset ajattelee silleen, ketkä uudestaan niin kuin, jää, uudestaan sinne tulee takaisin, niin kyllä niitä, niin kuin, pidetään vähän niin kuin, tiedätkö, silleen, että ei, niin kuin, et eikö mennyt kaaliin vieläkään. Niin kuin, ja joillain, hyvin monella niin kuin, ei ole sitä vaihtoehtoa, että siellä tullaan olemaan se 20-30 vuotta. Niin kuin, että sitten, elämässä tulee olemaan ei hirveän montaa kymppiä enää jäljellä sen jälkeen, niin se niiden asioiden tärkeysjärjestykseen laittaminen, niin kyllä se pitää itselle jokaiselle, se pitää tapahtua itse niin kuin henkilökohtaisesti, koska meidän jokaisen oma arvomaailmakin on henkilökohtainen, niin
Mutta se vaatii sen oman työnsä jokaiselta. Mutta mikä mitään mahdoton se ei ole. Ja niinku, siinä ei niinku, se on vaan, mä voin sanoa, että ihmisiä vaan pelottaa se, että kun ei tiedä. Niinku, no, tämä meinasi vähän niinku se tietämättömyys. Mikä sun ajatus siinä oli? Niinku, ei mennä sen enempää tuohon vankila-aikaan, koska sä kerrot sit sun kirjassa, mutta sen verran, niinku, että ajattelit sä, että sä pääset pois, ajattelit, että sä tulet kuolemaan sinne, koska mä oletan, tai mä tiedän, se että sä oot aika paljon. Se muuttuu aika paljon siinä, niin kuin sen homma, koko homman aikana, että jossain vaiheessa sen sitten hyväksyy, kun sä oot siellä 10 vuotta jo ollut, niin kyllä sen on, ei siinä enää sitten kelaa, sit siitä ei enää kelaa, niin kuin, että täältä päästään pois. Koska sitten siinä tapahtui vielä niin kuin sellainen juttu, että mullehan leivottiin toinen tuomio vielä sit, niin kuin ihan loppuvaiheessa, niin kuin mut väärennettiin vielä sitä, niin kuin mut lavastettiin vielä siihen päälle niin kuin loppumetreillä uudestaan, mutta se siitä, eli että niinku se elämä voi yllättää hyvin niinku monella tapaa silleen, että siinä vaiheessa kun sä luulet, että niinku, et paskaa on jo nielty sopivasti, niin sitten kun sä oot huomioon, että eihän tätä olisi vielä aloitettukaan, niin se elämä pystyy, niinku, että jos kohtalo joku kuvittelee, että sitä voi huijaa ja sitä on ovelampi kuin niinku aika tai niinku kohtalo, niin mulla on huonoja uutisia, että ei kannata käyttää siihen aikaa, että se kyllä se on niinku. Se on vaan, tietyt asiat pitää, meillä on jokaisella se oma grammalleen mitattu määrämme, mitä sitä pitää kantaa kantelemuksiin, ja se on grammalleen mitattu. Mä en jaksa sun kantamuksia, sä et jaksa mun kantamuksia, ja silleen se menee. Ei siinä ole, niitä ei vaan pidä alkaa vertailemaan, niin se ei mene monimutkaiseksi juttu, kun ei rakkautta, eikä uskoa, eikä niin kuin arvojakaan pysty oikein vertailla. Siitähän se riita heti tuleekin sitten. Nimenomaan. Mutta niin kuin se, että miten, niin kuin, miten se elämä sitten saadaan niin kuin tuommoisen homman jälkeen niin kuin raiteille, niin se on se, mikä on niin kuin tärkein juttu, että ne on ne ihmiset, kenelle sä oot joskus tehnyt jotain hyvää, mitkä suhun uskoo, mitkä tietää, minkälainen ihminen sä oot, mitkä luottaa suhun, mitkä uskoo suhun niin kuin vahvasti, ja mulla oli hyvä ystäväpiiri, joka sitten auttoi niin kuin hyvin paljon, hyvin monessakin asiassa niin kuin, ja hyvän aikaa, että mä pystyin niin kuin alkaa elämää aloittelemaan uudestaan, koska niin kuin kaikki tulee aika silleen, niin kuin, että kun sä oot tottunut kattoo vaan 10-15 metrin päähän sun niin kuin viimeisen 10 vuoden aikaa silleen, että sä et näe pidemmälle, niin sun niin kuin sun elämässä muuttuu aika paljon asioita niin kuin silleen pelkästään semmoisen niin kuin vaihtuvuuden. Ja sitten se, että tulee värejä paljon elämään niin kuin, ja kaikkea tuommoista. No mennään tähän. Sanotaan nyt, että sä oot istunut sen tuomion. Sä pääset ulos siitä. Mitä tuntemuksia sä just sanoit, että sä oot nähnyt vaan lyhyen matkan, koska ne huoneet on lyhyet. Sä oot nähnyt 30-40-50 metriä. Sä oot nähnyt 100 metriä päästä. Sä oot nähnyt horisonttia vuosikymmeneen. Sä et ole tuntenut hiekkaa sun jalkojen alla, sä et ole ollut nurmikolla luultavasti, vai oliko nurmikkoa vankilassa missään. Sä et ole haistanut puuta, sä et ole niin kuin, tämmöisiä asioita, jotka on meille niin kuin itsestäänselvyyksiä. Ne on viety sun vuosikymmeneksi pois. Niin mitä tämmöisiä tuntemuksia sulle tuli, kun sä sanotaan nyt, että sä pääsit ulos, portit kiinni, sä oot siis vankilan ulkopuolella. Niin, mitä siinä kelaa? No, nälkä on niin kuin, sitä on ollut nälkä niin pitkään niin kuin niin pitkän aikaa, että ei muista milloin on niin kuin, oli semmoisia vaiheita, että ei muistanut milloin on viimeksi syönyt niin paljon, että tulisi vatsa täyteen, että niin kuin sitä elää semmoisella kahdella kupilla riisiä niin kuin joskus, eli saattoi elää niin kuin 2 kuppia riisiä päivässä monta kuukautta. Ja kuppia me tarkoitetaan nyt niin kuin kahvikuppi. Tämä on kuppi. Pienempi, no niin, muovikuppi. Mutta niin kuin sanotaan, että sitten kun sitä itse muistaa enää, siinä jossain vaiheessa sit niin kuin tapahtuu sellaisiakin asioita, että niin kuin esimerkiksi jos et saa pitkään aikaa ollut ihmisten kanssa tekemisissä ja sä oot menettänyt esimerkiksi niin kuin ajanjuoksun ja sä et pääse kysyä keneltäkään mikä päivä on, niin siinä tapahtuu tiettyjä tommosia asioita niin kuin ennen kuin sä pääset takaisin kartalle, niin kuin keskustelee, kysyy joltain, mikä päivä on, että jos on ollut joku pidempi eristysselli aikakausi siinä, että tullut oltua vaikka monta kuukautta siellä putkeen, niin kuin noin, niin silloin sitä, niin kuin, sitä joutuu vähän kartoittelemaan vähän väliin niin kuin sitä, että
minkä ikäinen on esimerkiksi niin kuin, ja just, että mikä vuosi on ja kaikkea tollaista. Että sitä niin kuin, sit kun pääsee pois, niin mitä sitä itse huomasi, että niin kuin ulkomaailmassa oli tapahtunut, niin, kuin, niin ihmisten muoto oli niin kuin muuttunut. Että se oli jännä, kun katsoi niin kuin ihmismuodon silhuettiin. Niin ihmismuodon silhuetti oli semmoinen niin kuin keilapallomaisempi. Että, niin kuin, ja sitten kun katsoi, niin kuin, että näki jossain ostoskeskuksessa vaikka 100 ihmistä, niin siellä oli niin kuin hirveä isompi määrä. Joo, ihmiset oli keilapallomaisemman keilan muotosi enemmän niin kuin, ja puhe oli muuttunut, ihmisten tapa puhua niin kuin, puherytmi oli muuttunut vähän kanssa ja niin kuin, se vähän se frekvenssi tai se semmoinen niin kuin millä vauhdilla puhuttiin. Tuliko älylaitteet, oliko se outoa, että ihmiset on yhtäkkiä puhelimessa kiinni tai... Kännykän kanssa mä olin itse huomannut, niin kuin, että kun sitä oli ollut pitkään ilman, mutta olihan meillä sisällä siellä jossain vaiheessa oli aina välillä kännyköitä, niin sitä huomasi, että kyllä siihen niin kuin nopeasti, että kyllä se nappaa, niin kuin kun katto vieressä olevaa tyyppiä, että heti kun se sen kännykän sai, niin se oli pelkkää, että kyllä se nopeasti niin kuin imasi ja sitten sitä ei ollut niin kuin oikein vielä ajan tasalla noiden niin kuin applikaatioiden tai noiden sovellusten kanssa niin kuin ollenkaan, että hyvin, hyvin luolamies pohjalta, niin sitä oli aika ihmeessä aika monen asian kanssa kyllä. Mutta että siihenkin niin sosiaalinen inklusaatio, niin urheilu ja taide, niin ne on aina parhaimmat niihin alettiin investoimaan, ja niin kuin, koska se oli ollut kumminkin se elämäntapa siellä sisälläkin, että millä oli pysynyt siellä hengissä, niin jos sillä siellä pysy hengissä, niin eiköhän sillä ulkonakin sit pysy, niin sitten alettiin jujutsun kautta sitten niin kuin elämää viemään eteenpäin, ja mä aloin sitten heti tiiviisti treenaamaan ja kilpailemaan sitten niin kuin noissa kaikissa kansallisissa kilpailuissa, mitä eteen tuli, ja sitten niistä sai aina välillä vähän fyrkkaakin niin kuin, ja pysy leivän syrjässä ja sitä kautta pystyi alkaa pikkuhiljaa rakentaa eteenpäin. Niin kuin, että se alkoi siitä kumminkin, että sieltä lähdettiin yhtäkkiä ulos niin kuin silleen, että oli muutama sata dollaria niin kuin niin sanotusti niin kuin fikassa taskussa, mutta sitten onneksi oli just niin kuin sanoin, niin oli lähipiiri ystäviä sellaisia, ketkä niin kuin aina hädän tulleen välillä aina jeesas ja niin kuin auttoi, koska sitä alkaa niin kuin vaate vaatteelta sitä niin kuin omaa elämää alkaa katsoa eteenpäin, että sitä ei oikein tiedä, missä sitä niin kuin asukaan ja mitä sitä tekee. Ja, että siinä tulee aika paljon erilaisia kysymyksiä, niin kuin mihin pitää vastata nyt sitten eri tavalla niin kuin, ja alkaa sitä elämää rakentaa sitten, koska niin kuin se vanha, niin siihen on jo tullut se niin kuin yökytysrefleksi siihen, että, niin kuin, että sitä ei pysty enää tekemään ja muutenkaan, niin se niin, kuin, niin sanotusti persona on muuttunut niin paljon sen 10 vuoden aikana niiden olosuhteiden ja sen kaiken, niin kuin, mitä sitä on joutunut katsoa, niin, tai päässyt katsoa oikeastaan, niin se, niin kuin, se luo tietynlaisia niin kuin helppouksia, mutta sitten se, totta kai se tuo myös omanlaisia haasteitakin, niin kuin sitten, että eihän joka paikka halua ehkä ottaa töihin, ja sitten kun jossain vaiheessa silleenkin on käynyt, että kun joku on saanut tietää, että on sellainen tausta, niin sitten työt on loppunut siihen, ja että se on ihan, siihen pitää niin kuin tottua, että siihen se pitää, siitä ei saa niin kuin olla pahoilla, että yhteiskunta ja ihmiset, jotkut ihmiset vaan on sellaisia, että ei siinä ole niin kuin, siitä ei vaan pidä alkaa niin kuin luomaan mitään murhetta itselleen, ja pitää vaan enemmän työskennellä sen oman kärsivällisyyden ja anteeksannon kanssa, niin kuin, ja tehdä vaan omat hommansa paremmin, niin se homma menee hyvin eteenpäin. Ja urheilu oli kumminkin se valittu polku, niin kuin, mikä on aina ollut lähellä sydäntä, ja sitä on aina kumminkin tehty, vaikka on oltu kuinka missä tahansa niin kuin jamassa, niin sitä sitten lähdettiin tekemään. Ja sit mä sain hyvän semmoisen hyvän otteluputken siihen, ja sain muutamia tosi hyviä niin kuin tuloksia tehtyä, ja muutamia niin kuin nimityyppejä sain voitettua niin kuin hyvän ajan sisään, ja sitten kävi semmoinen tuuri, että yksi tuttu tunsi yhden henkilön, joka on tuolla oli Korintiaksella niin kuin tuossa seurassa, missä mä nyt oon töissä, niin siellä oli
niin kuin joukkuejohtajana, ja sitten ne oli tarvinnut niin kuin jonkin aikaa jo etsinyt jotain eurooppalaista, niin kuin, kenellä olisi MMA ja jujutsu ja painiminen niin kuin hallussa, että ne saisi vähän niiden brändiä vietyä Eurooppaan tunnetuksi, koska se on niin kuin moniurheiluklubi, missä on yli 50 urheilulajia, missä on erilaista toimintaa, ammattitoimintaa ja harrastetoimintaa, niin ne halusi sitten antaa mulle sauman tulla sinne sitten testiin, ja mä menin sitten, matkustin Sao Pauloon tekee testin, ja siellä oli sitten järjestetty vastaanottokomitea, siellä oli porukan, sen tiimin kaikki ykköstykit oli siellä lämmöt vetäneenä, ja sitten vedettiin 5 erää sparriisiin, ja niin sanotusti se peruskuvio, että vetäkää gringoa turpa. Hyvä testi. Niin, no, mutta se on ollut vuodesta 2002 lähtien, kun tää silloin Jussin kanssa alettiin käymään, että me mentiin aina jo, mentiin silloin siihen aikaan jo, niin me mentiin salille, ja se näytti mulle, kenet mun piti vetää levyksi, ja mä näytin sille, kenet sen piti vetää levyksi. Sitten aina naureskeltiin McDonald'sissa sen jälkeen, jos toisella oli musta silmä tai naama ruvel tai jotain tuommoista. Niin sitten kun se homma menee niin kuin silleen, että se on enemmän kuin, niin kuin uskonto, niin ei siinä ole sitten enää. Sitä tehdään niin kuin, meidän tarvii tehdä sitä. Niin se on niin kuin sitten, siitä tulee se tekeminen, niin siitä tulee niin kuin, sitä edes ajattele niin sanotusti. Niin. Mutta että sanotaan, että pääsin läpi kumminkin, ja eikä siis siellä hyvin tasaisesti sain otettua vielä kundien kanssa, niin kuin, ketkä oli kaikki niin kuin, vielä sen ajan, niin kuin, siellä oli WGP:stä ja Glorista ja vaikka mistä PFL:stä porukkaa, niin ihan yksi yhteen saatiin treenattua, ja sitten mä sain sieltä sen paikan, ja nyt mä oon siellä 2 vuotta ollut kohta 3. vuoden sopimusta tämän vuoden loppuun. Aletaan varmaan ruksaamaan, ja siellä on, se on Etelä-Amerikan suurin urheiluklubi, joka on voittanut Chelsea itse asiassa mun mielestä 2012 Champions Leaguein loppuottelussa 1-0 vai 2-0 muistaakseni. Ja seuralla on niin kuin, toimintaa, kaikki mahdolliset kamppailulajit ja korikset ja lentikset ja uinnit ja Formula 3-tonniset ja surfit ja rallit ja skeitit ja kaikki. Ja se on se klubi on 163 000 neliömetriä kokoinen. Et onko se niin kuin, mä muistan, onko Linnanmäki 200 000 neliömetriä. Et se on niin kuin melkein, olisiko Linnanmäen kokoinen tai niin kuin about sen kokoinen putiikki. Ja sieltä tulee niin kuin firman puolesta kaikki urheilijoille tulee niin kuin kynsihoidoista fyssareihin, hierontoihin, uniformuihin, vaatteisiin, ruoka, asuminen, palkka, kaikki, ihan kaikki niin kuin karvan poistot vaikka mitä, niin kuin, että sieltä sanotaan, että aivan niin kuin, aivan jäätävän kokoinen niin kuin systeemi. No se on Forbesissa 500 jotain miljoonaa on seuran hinta. Et se on niin kuin Etelä-Amerikka mun mielestä toisiksi suurin ainakin. Et Flamengon kanssa mun mielestä taistelee siitä, että mikä on suurin niin kuin joukkue, millä on eniten kannattajia Brasilian ulkopuolella. Että niin siellä on, meitä oli viime vuoden puolella, meitä oli yli 30 ottelia urheilijaa, palkattu urheilijaa MMA-puolella, ja tänä vuonna olisiko joku 24-26, mutta niin kuin heille tämä mun niin kuin tarina oli hieno juttu, kun sitten mä olin sitten siellä sen testin päässyt läpi sitten, ja sitten mentiin lounaalle sinne, sitten sanoi, että joo, että pääsit läpi, ja kirkkain arvosanoja, ja sitten siinä totta kai mulla oli ollut jo muutamia kokemuksia siitä, että en mä nyt tietenkään, jos mä menen jostain hakemaan duunia, niin mä alan mun niin kuin taustoi kailottaa. Et jos ne kysyy, niin sitten mä kerron ja niin kuin näin. Mutta nyt mä ajattelin sitten, että en jätä silleen, että en kerro. Niin sitten mä siinä
mä olin sitten siinä lounaalla, niin käytiin, sit mä sen ihan viimeis, mä sanoin, kerroin niin kuin elämäntarina, niin vähän niin kuin, että mä sanoin, että mulla on tällainen juttu tässä vielä, että vähän niin kuin jännityksellä silleen, että kun oli ollut jo huonoja kokemuksia siitä, että oli jo tullut muutamasta paikkaa kenkään, joissain oli itse asiassa yhdestä paikasta yksi vartija kävi mut polttaa sieltä, sit kun mä olin duunissa, niin se kävi sanoa, että tietysti kuka toi on toi tyyppi, ja seuraava päivä ei tarvinnut tullakaan enää duuniin salille. Yeah. Mut et niin kuin, sit kun tommoseen on niin kuin tottunut oikeastaan, niin sitä on niin kuin aika silleen varuillaan, mutta niin kuin silti aika semmoinen kyynisen niin kuin tunteet on silleen, niin kuin, että aika tottunut niin kuin siihen, niin sitten kun mä sanoin niille, niin sitten se tyyppi oli, niin kuin sen silmät meni niin kuin silleen niin kuin aukes, ja Alex Minduin on sen nimi, ja se niin kuin se oli niin kuin sanoi, että toi on hieno juttu, että aivan paranee vaan niin kuin, että ihan heille on niin kuin suuri kunnia niin kuin päästä olemaan mukana tässä niin kuin, ja niin kuin näin, että siitä tuli tosi hyvä fiilis niin kuin silleen, se oli oikein. Sanotaan, että laittaa oikein vähän, niin kuin, vähän jopa niin kuin tunteelliseksi, että sanotaan, että joku on niin kuin, että se on niin jännä, miten se on vaan ihmisen siitä kiinni, että mitä se ihminen näkee. Mm-hmm. Että haluatko se katsoa sun menneisyyttä vai haluatko se katsoa sun tämän päivän suoritusta? Toni, mä sanon sen, että siinä on myös se, että jos, niin kuin, jos ihminen vaan kuulee, lukee jostain, niin se, niillä on niin paljon vapautta tavallaan luoda se ajatus ja se tilanne itse, mutta kun sä itse kerrot ja ne saa osan sitä sun energiaa, josta mä puhuin tässä alkulähetyksessä, niin se tilanne on ihan toinen, tiedätkö? Ja kun sä kerrot sen itse omalla energialla, niin se saa tietynlaisen oman arvonsa siinä, että okei, että... Ja sit siinä oli varmaan sekin, että siinä oli ollut sen päiväinen niin kuin työnäyte siinä justiin alla, että, niin kuin, että ne... No mulla oli siinä se, minkä takia mut sinne valittiin, niin mä sain 30 sekunnissa lopetuksen yhdestä semmoisesta kaverista, joka oli Contenderissa niin kuin ottelija. Sen ne niin kuin oli nähnyt ja sen takia ne mut sinne niin kuin kutsu. Ja sitten sen päivän ne treenit meni ihan hyvin, vaikka niille oli kaikille kundeille sanottu, että, niin kuin, että pitää saada lyödä. Totta kai niin kuin nykyäänkin aina, kun sinne tulee joku uusi niin kuin kokelas, niin meillä aina sanotaan, että vetäkää paskaksi. Niin kuin, että antakaa sen. Niin kuin, että toi voi viedä teidän paikan joku päivä, että tehkää se sen tänne pääsy ainakin vaikeaksi. Et kyllä mä, kun mä katselen niitä videoita nykyään tai niitä kuvia nykyään, niin sit muistelee, niin ja kunnitkin nyt sitten, kun on, siinä on tullut se yhteishenkilö, ja niin kun mut otettiin tosi hyvin sinne heti mukaan ja niin kun porukkaa niin kun sisään ja niin kun näin, niin kyllä se on, niin kun, mutta se on vaan, mutta sitten kun sitä on elänyt niin kun ultrakilpailullisessa ympäristössä niin pitkään, niin toi tuntui ihan luonnolliselta, niin kuin, että se loppupeleissä sitten, mikä mun elämän rytmi on ollut, niin toihan nyt on niin kuin jo ihan vaahtokarkkeen kermavaahdolle, että, niin kuin, että sieltä mistä mä tulin, niin hammassuojat oli tehty sandaalin nurkasta, niin kuin, ja mentiin vähän eri meiningillä, mutta niin kuin se, että sitten kun sulle tulee semmoinen, niin kuin, että se sun työ alkaa oikeasti tuottaa tulosta, että sä oot tehnyt jo niin kuin, tehnyt pitkää hommia, ja en mä siellä niin kuin, en mä sisälläkään, niin ei mul, mä treenasin sen 2-3 kertaa päivässä koko tuomioajan, että ei mul jäänyt treeniin välistä, vaikka mitä tapahtui, niin kuin, että jotain mä tein aina. Joo. Niin sitä oli jo kumminkin sen verran silleen kondiksessa sitten, että oli hyvät pohjat siinä alla, niin kuin näin, niin mistä pystyy vielä hommaa tekemään. Niin se vaan, että sitten kun se sun tekeminen alkaa kantaa ja sä huomaat, että suhun uskotaan. Ja että suhun niin kuin, suhun uskotaan ja suhun luotetaan ja niin kuin, ne dikkaa siitä, niin siitä tulee niin kuin, siitä tulee tosi hyvä fiilis niin kuin, sitten ja se on sitten se, mitä valitsee, mitä haluaa tehdä, et ei siinä käy enää mielessä sitten, että aletaan puuhastelemaan niitä samoja vanhoja pikkujuttuja niin kuin, tai pikkujuttuja, mutta niin kuin, niitä samoja juttuja niin kuin, sitten että se tuntuu niin kuin, se tuntuu niin kaukaiselta ja niin sitten niin kuin tyhmältä ja ei se ole niin kuin niistä, se mistä tulee hyvä olo, niin se on jo muuttunut niin moneen kertaan niin kuin, ja siihen tarvii enää vaan niin vähän, että se, että nyt kun sitä saa tehdä tollaisessa ympäristössä niin kuin tollaisella tuella ja noin niin kuin tommoisessa isossa seurassa, mikä on niin kuin, mikä on maan suurimpien kahden suurimman joukossa niin kuin, ja saa siltä puolelta sitä, mihin se seura pystyy niin kuin antaa, niin se on niin kuin, se on
se on hyvin palkitsevaa ja se antaa vaan lisää uskoa siihen, että se polku on oikea, minkä on valinnut. Että olisi helppohan se olisi olla, niin kuin monta kertaa kävi mielessä ja monta kertaa tarjottiin, että hei, tehtäisikö näin tai kävi mielessä, että jos sitä tekisi noin tai noin, niin saa täys taas, ainakin tämä rahallinen tilanne olisi heti hyvin niin, erilainen, koska sitä joutuu niin kuin hyväksyä sen, että sitä joutuu aloittamaan niin kuin viemärin alapuolelta. Ja sitten ne tikkaat on pitkät ja ne on vaikeat ja niin sen kuuluukin olla. Ei se muutu siitä miksikään. Niin kuin, mutta sitten kun se alkaa, sä alat huomaamaan, että sun tekeminen aletaan, niin kuin se huomataan ja se noterataan ja se alkaa kantaa ja sitten se alkaa pikkuhiljaa sulle antaa leivän ja sitä kautta sitten sä saat lisää sun networkingia ja alat ymmärtää vähän, miten niin kuin Insta toimii sun muuta ja tuommoista kaikkea, niin siitä se sitten pikkuhiljaa lähtee ja nyt tässä on tehty nyt sitten jo niin kuin muutamankin niin kuin vuoden ajan jo niin kuin tätä pelkästään, niin kuin, että tulihan tuossa kaikkea, mitä vaan tehtyä, niin kuin duunia, mitä oli, että kun... Ihan otti hommia vai kunhan sai vaan leipää? Joo, ei siinä vaiheessa, kun alkaa, siinä vaiheessa, kun nälkä laittaa, niin siinä hyvin nopeasti niin kuin tärkeintä on, että on töitä, mitä tehdä, että loppupeleissä, niin kuin, jos miettii, niin vaikka ne on kuinka hirveät ne olot siellä ja niin kuin näin, niin, mutta, ja vaikka kuinka pienet on niin kuin resurssit sun muut, mutta monet jää siihen just niin kuin vangiksi niin kuin mielestään, että tietyllä tavalla se on hyvin turvallinen ympäristö, vaikka se onkin niin kuin hyvin mitätöity ja kaikki pientä ja kaikki mätää ja kaikki niin kuin näin, niin se on mielelle loppupeleissä hyvin miellyttävä kontrolloitu ympäristö, sit kun siihen tottuu, koska sitten kun sä oot ne pahimmat jutut siellä nähnyt, niin sitten se paikka ei hirveästi oikeasti enää yllätä, sit vaan niin kuin muuttuu ruoka-annos koko niin sanotusti. Ja totta kai täytyy muistaa, että paikkahan nyt on niin kuin korruption sydän, niin noista paikoista saa ihan mitä vaan, sit jos niin kuin aletaan puhua, että on rahaa ja laittaa, niin sinne saa mitä tahansa sisälle, niin kuin, että ei se ole siitä kiinni sitten. Eikä vankilaan saa siis, eikä sä... Siellä saattoi olla puhelimia, mitä mä oon kuullut, että siellä oli pahimmillaan käsiaseita. No siis, joo, siis sillä ei ole mitään, niin kuin, sillä ei ole mitään rajaa, että siinä se just onkin, että sitä on ihmisen vaikea ymmärtää, että noihin paikkoihin saattaa mennä niin kuin pakettiautollinen tavaraa joka päivä sisään ja lähtee ulos myös. Mutta, niin kuin, mutta se, että sitten itsensä... Niin kuin, yhteiskuntaan saa takaisin kuuluvaksi, niin se on hyvin pitkä operaatio ja siihen, niin kuin, siihen ei valtio hirveästi jeesaile. Ei Suomen eikä Brasilian, niin sitä on sit vähän, sitä joutuu aloittaa elämään siitä kohtaa, että sulle ei ole sotua ja sulle ei ole passia ja sulle ei ole henkkaria ja sulle ei ole mitään, että voi kaikki miettiä niin kuin, että minkälaista elämä on, kun on oikeasti Intiaani, milloin vaan velkaa valtiolle, se on, mutta se antaa erilaisen motivaation sille tuohon tälle hommalle ja niin kuin elämiselle ylipäätään niin, selviäminen. Se tästä tekeekin helppoa, että sitten niin kuin kyllä se vaan, riisijyvän kun laittaa päivässä toisen päälle, niin kyllä niistä parissa vuodessa keko tulee. Ja nyt sä oot saanut jo rakennettu, että sullahan on silloin tosi hieno tilanne, että on hieno tarina sinänsä, että sä taistelit pysyäksesi hengissä siellä sisällä, että ole, tai mitä on kuullut, että kyllä sekin on ottelee välillä, ja sitten taistelit sitten, tai kamppailit, mitä sana haluatkaan käyttää tässä, niin sitten selviäksesi täällä ulkopuolella, että saat rahaa, ruokaa, ja nyt sä oot jopa vienyt aika pitkälle, että teillä on jopa oma kamppailusali, missä sä pidät tunteja erittäin aktiivisesti pitkiä päiviä, opetat ihmisiä brassijutsua, MMA-ta, nyrkkeilyä, kaikkia näitä lajeja, mitä sä opetatkaan. Sulla on ihan kivan näköinen koti, missä koirat, pienet puutarhat, mitä on nähnyt, niin kun, että varmaan ajatuksena siinä, että jos sä mietit, että millainen ihminen sä olit
ennen kiinni jäämistä, niin sä et välttämättä ehkä ikinä haaveilu nykyisestä elämäntilanteesta, kuin taas sitten, kun sä istuit linnassa vuosia ja puhumattakaan, kun sä pääsit pois, niin tämä nykyinen tilannehan kuulostaa niin kuin unelmalta varmaan, mitä sä elät tällä hetkellä. Oletan. No itse asiassa mä tein kerran yhden semmoisen tosi kaoottisen aikakauden tai yhden tosi kaoottisen päivän jälkeen semmoiselle pienelle rypistyneelle lapulle. Mä kirjoitin kynällä 50 asiaa. Mä istuin alasti sellissä ja kaikki oli ihan päin helvettiin ja no siitä sen enempää, mutta mä istuin alasti sellistä. Mä löysin kaikkien romujen keskeltä, mitkä oli se tuhojäljiltä jäänyt jäljille, niin mä löysin sieltä kynän ja mä kirjoitin 50 asiaa mielestä niin kuin sille paperille. Yksi toisensa jälkeen siihen niin kuin semmoisia unelmia, minkä takia jatkaa elämistä. Niin kuin. Ja kyllä tässä, niin kuin mitä tässä tänä päivänä elämän ympärillä on, niin niistä aika monta siinä jo on. Et ei se nyt koko lista täynnä vielä ole, mutta sanotaan, että siitä listasta niin hyvin monta, sanotaan, että varmasti yli puolet on niin kuin tapahtunut ja hyvin vielä niin kuin niillä yksityiskohdilla, millä mä ne siihen laitoin. Että kyllä se vaan niin on, että se mitä me ajatellaan ja mitä me sitten aletaan materialisoimaan, visualisoimaan ja rakentaa pikkuhiljaa, niin kyllä ne asiat tapahtuu, että ne ihmiset, mitkä kuvittelee, että niin kuin, no, tämä elämä on aina tätä ja tätä ja se ei tästä muutu, niin ei se muutu, jos ei sille tee mitään, mutta että niin kuin niille pitää alkaa tehdä, vaikka se olisi pieninkin asia, mitä sen asian siihen suuntaan viemiseksi saa tehtyä, niin, se on niin kuin, se on niin kuin, se on se juttu, että jos sille tekee aikarajan, niin sit tulee vähän haastavampi vielä siitä projektista, mutta jos ei sille tee aikarajaa, niin sitä huomaakin yhtäkkiä, että 5 vuoden sisään on tapahtunut aika paljon, kerkeä tapahtuu aika paljon asioita niin kuin loppupeleissä, että se, että miten sitä elämänsä haluaa elää, niin totta kai se, mikä mut tänne Brasiliaan vei, niin oli just kamppailu-urheilu ja sitten se, että täällä alkoi niin kuin just silloin jo 2000-luvun alussa, niin sitä perehtyi jo näihin puhuviin kasveihin ja, niin kuin, ja ylipäätänsä niin kuin tähän spirituaaliseen maailmaan, mikä täällä on niin kuin hyvin vapaasti ja hyvin avoimesti niin kuin, ja hyvin laaja kirjo, niin, se, että Brasilian, niin kuin, jos me mietitään maita silleen, niin kuin, tai maapalloa maista, vaikka jossain varmaan yli 30 maassa käynyt elämäni aikaan suurin piirtein, niin kulttuuri ja niin kuin, toi niin kuin geografinen ympäristö niin kuin, niin niiden, ja se, mitä siellä on, niin nehän on aina niin kuin tekemisissä hyvin pitkälti niin kuin se niiden faktojen kanssa, että kuinka pitkään se paikka on ollut merenpinnan yläpuolella. Niin kuin. Ja Brasilian tai Etelä-Amerikan niin kuin tämä kontinentti, niin tämä on ollut 120 miljardia vuotta niin kuin merenpinnan yläpuolella. Eli täällä on sen takia yksi maailman rikkaimmista ekosysteemeistä, niin kuin just Amazonit ja mitä kaikkea täällä nyt onkaan, niin se tekee tästä paikasta niin kuin niin rikkaan monipuolisesti ja antaa niille kulttuureille, mitä täällä on niin kuin edelleen ja mitä on ollut, niin se antaa niille hyvin paljon sitä sitten niin kuin ne on niin kuin aikaisemmin, täällä on hyvin monta tuommoista niin kuin tietoa hyvin kaukaa, hyvin niin kuin monien tuhansien vuosien takaa, mitkä, niin kuin, mitkä toimii. Et, niin kuin, mitkä sen yksinkertaisen elämän saa toimii, miten se homma pyörii, mitä siihen tarvitaan ja loppu on puppuu sitten. Sitten kun täällä tutustui niin kuin ihmisiin, mitkä oli ollut jo, tai mitkä on syntyperästä niin kuin jo syntyperänsä niin kuin johdosta niin kuin ollut tekemisissä vaikka esimerkiksi niin kuin justi ajahuaskan tai kamboon tai vaikka niin kuin, mitä tahansa niin kuin etnobotaniaa nyt tähän nyt niin kuin laitetaankaan, mutta niin kuin, että se tämä biologinen niin kuin kirjo on täällä niin rikas, että se niin kuin säväytti heti, koska niin kuin sitä pystyi niin kuin mennä vaan metsään ja niin kuin metsää kävelee ja kerätä itsellensä seuraava ateria niin kuin niin sanotusti.
Niin, ja sitten psykedeelit siihen päälle, että sä voit metsästää kerran nekin. Niin, mutta et sanotaan, että se on kumminkin, vaikka se on iso osa niin kuin kaikkea, niin se on silti kumminkin hyvin pieni osa ja hyvin pienelle osalle niin kuin ihmisistä tarkoitettu. Että sanotaan näin, että jos mä tälleen sanoisin, niin sen takia se onkin vähän vaikeammin löydettävissä, koska se pitää löytää. Että jos, niin kuin, että mä tein itse asiassa sellaisiakin, joskus mä täällä aloin vuosien mittaan käymään, niin kuin mä joka vuosi mä täällä kävin sitten 2002 eteenpäin, ennen kuin mä muutin tänne 2006, vaikka mulla oli ihan hyvä budjetti, millä mä pystyin täällä silloin elämään niin kuin ja näin, niin omista duuneista, kun mä olin portsarina ja vaikka missä, sitten mä huomasin, että niin kuin, että se mun elintaso tai ne mun tarpeet oli jotenkin niin kuin, oli todella niin kuin ylenpalttiset ja semmoiset niin kuin pehmot niin kuin, ja sitten mä kattelin mun ympärillä ihmisiä, jotka mun ympärillä elää, millä ne tulee toimeen ja mitä se niiden elämän pyörittäminen tarvii. Ja sitten mä katsoin kumminkin, kuin onnellisia ne oli ja mitä kaikkea ne teki niin kuin, ja just vaan luonnon parissa ja niin kuin, ja sitten mulla oli, mut kutsuttiin sitten muutamiin tommosiin niin kuin vähän syvemmälle metsään niin sanotusti niin kuin, niin muutamiin istuntoihin ja vaikka monenlaisiinkin, ja ihmisistä nyt suurimmassa osaksi vaan niin kuin justiin tuntee ja jo popularisoituneen ajahuaskakulttuurin niin kuin näin, mutta tämä on niin rikas tämä ekosysteemi täällä niin kuin, että sitä ei pysty niin kuin, siihen, yksi elämä ei riitä siihen niin kuin sen niin kuin niin sanotusti palvomiseen tai niin kuin sen opiskelemiseen niin kuin, että luonto täällä on antanut niin kuin kaiken, että sitten kun sitä alkoi huomaamaan, että kuin halvalla täällä niin kuin periaatteessa pystyy elämään, niin mä joskus teinkin silleen, että mä saatoin mennä joku friendin luokse favelaan asuun niin kuin vaan, tiedätkö, niiden perheen luokse, ja sitten mä kysyin siltä, että paljon sulla menee fyrkkaa päivässä niin kuin sä elät, niin sanotaan, että $2 tai $3 maksimissaan, niin sitten me paineltiin, käveltiin, saatettiin kävellä 2,5 kilsaa treeneihin ja juostiin takas niin kuin, ja kerättiin metsästä vähän banaaneja, vähän mangoja, vähän kaikkea, ja sitten käytiin täyttää vesipulloa vähän siellä ja täällä, ja oli ihan vitumakeet koko ajan. Sitten mulla oli kumminkin, niin kuin, vaikka olisi ollut ihan hyvä budjetti, niin sitten siinä niin kuin, sai elämää syvyyttä, niin kuin, ja sitä huomasi kumminkin, että se mikä siihen elämään sen sävyn ja sen maun tuo, niin on se, että sä voit jakaa sen riisipannun ja sen papukastikkeen niin kuin sen, ja sen ranskanleivän sillä voilla niin kuin, niin ison perheen kesken, niin siinä on ihan kiva istua. Sitten kun tuommoisia juttuja alkaa niin kuin elää läpi aika paljon, niin sitten se, että sitä on painellut tietysti stadissa mihinkin turkit päällä siellä, niin siinä ei niin kuin, Siinä tulee vähän syyllinen olo silleen. Joo, mulla oli toi sama, kun mäkin olen niin psykedeleitä kokenut näin, niin kaikki korut niin tippui ekana, kellot pois, kaulakorut, niin kultaiset jutut. Joo, mä tykkään koruista, mutta mä haluan mitään kallista. Niin kuin, niin. Sehän oksettaa se ajatus. Niin. Se on enemmän sen henkilön siihen laittama energiaa, se käsityö, minkä se on tehnyt, ja se, että niin kuin yleensä sitten, että se on annettu vaikka lahjaksi vielä, niin se on vielä hienompi juttu, mutta kyllä. Mutta niin kuin se että raha niin kuin, ja kun meitä yleensä vielä gringoja täällä yleensä niin kuin vähän niin kuin ei kaikkialle, ei saa ikinä yleistää, mutta on semmoisia hetkiä, missä niin kuin susta odotetaan niin kuin ns niin, että no tuolta saa tai sitten, että toi maksaa tai sitten, että no tuolta voi pyytää vähän enemmän niin kuin tänne. Mutta sitten kun sitä on asunut täällä pidemmän aikaa ja puhuu kieltä silleen jo niin kuin normaalisti, että sä oot niin kuin, että no hei, niin sitten kun siihen pääsee mukaan siihen omaan sen kansan ja sen maan siihen omaan elämänrytmiin niin sanotusti, niin, kuin, niin sitten näkee kuin, niin kuin justi sen ekosysteemin rikkauden ja sen pitkän iän kautta, mitä tämä niin kuin tämä kontinentti on ollut merenpinnan päällä ja mitä kaikkea täältä löytyy, niin sitten ne mahdollisuudet alkaa vasta vähän niin kuin, ja sitten kun täällä on kumminkin jokainen 27 osavaltiosta on niin kuin joku eri maa, että jokaisessa on erilainen keittiö, erilainen musiikki,
erilaiset kelit, niin kuin kaikki ne ihmiset, minkä näköisiä ne on, ihon värit, kaikki hiukset, että se on niin kuin, puhetyyli. Tuo on niin kuin yhden maan sisällä 27 maata, missä sä voit pyöriä ja se puhekielikin muuttuu, että ihan ylhäällä, niin siellä puhutaan ihan eri tavalla, ne sanatkin on erilaisia kuin, niin kuin sit taas ihan alhaalla Brasilia. Ja kyllä, mä huomasin tuon ihan saman tien, kun me mentiin Rioon, laskeuduttiin lentokentälle, ja se lentokenttätaksi oli oma se, että ahaa, nyt mä huomasin niin kuin aksentin korostuksen, mä huomasin, että tämähän puhuu ihan eri tavalla kuin Florida Parkissa, niin. Mä huomasin saman tien, nyt mä vähän sen ymmärrän kieltä, että mulla oli haastavaa ymmärtää, ne puhuu vähän nopeammin, vähän eri painotteisesti. Joo, ja sitten se R on niin kuin se, miten R äännetään, niin, kuin, niin se muuttuu hyvin paljon, niin kuin hyvin paljon niin kuin eri kaupungeissa ja osavaltioissa. Niin kuin, niin. Mutta että sit sitä kautta tähän maahan alkoi rakastua niin kuin, ja alkoi huomaamaan, että no, että kyllä. Ja sitten kun sitä kävi paljon funtsaili sitä läpi, vaikka ei silloin kun tänne muutti, niin tänne muutti sen takia, että täällä oli kiva olla ja sen takia, että kun ei muualle sitten niin kuin, täällä tunti jo ja oli jo aika hyvin niin, kuin, niin sanotusti pulla tuunissa silloin siihen vaiheessa, niin se se homma niin se alkoi niin kuin, se meni luontevasti niin kuin oikeastaan, että kaikki hommat alkoi niin kuin sujuu luontevasti siihen suuntaan, että täällä oli se paikka missä elää ja siihen kulttuuriin alkoi jo niin kuin alkoi ymmärtää ja sitten kieli alkoi jo putoamaan niin kuin jo ja kaikki ja sitten homma olikin jo niin kuin vähänkin niin kuin jo vähän kuin niin kuin siinä unelmassa mitä oli silloin joskus 14-15-vuotiaan kuvitellut, että mihin suuntaan oli halunnut mennä, mutta niin kuin, sitten sitä tuleekin ja yllättyy aika pitkälti, että joskus meidän unelmat saattaa olla, niin kuin, kannattaa varoa mitä unelmaa, että joskus ne saattaa mennä hyvinkin lähelle niin kuin, sitä, mitä tapahtuu, että sitten siellä on vaan ylimääräisiä kohtalon tuomia muita yllättäviä käänteitä siinä mukana, että mitä se unelmointi tuo mukanaan ja sitten kun pääs näkee täällä sitä, miten, mistä tämä maa on, niin kuin, minkälaisia vaiheita tämä maa on käynyt läpi niin kuin, siinä, kun sitä on alettu portugalilaisten tulon jälkeen, niin kuin, minkälaista tapahtumaa on ollut. Mennään, mä kään laittaa tuon sisälle, mutta se räksy. Niin, sitä oli kuvitellut, että sitä haluaisi olla ulkomailla asuva liikemies, niin sitten kun se yhtäkkiä olikin sille, että sitä huomasi, että nyt, tässä sitä nyt ollaan ja tätä se nyt on, niin sitten sitä alkaa miettiä, että olikohan tämä nyt sitä, mitä hän halusi. Mutta joo, niin maa tarjos sitten niin kuin, sillä kiinnostavuudellaan niin kuin, niin paljon kaikkea, mitä sitten taas meillä Suomessa ja muissa maissa, missä mä oon pyörinyt, niin ei ollut. Ja sitä kautta se sitten niin kuin oikeastaan tapahtuikin ihan luonnollisesti, että ei täältä enää halunnutkaan lähteä pois ja muut asiat ei oikeastaan tuntunutkaan niin kiinnostavilta, että kun täällä oli niin paljon kaikkea. Että on kumminkin 8 miljoonaa neliökilometriä niin kuin sen kokoinen maa, että Suomi taitaa olla, mitä se on, joku 200-300 000. Että tänne niin kuin, tää oli niin kuin 2/3 Eurooppaa vai 3/5 Eurooppaa? Joo, melkein Euroopan kokoinen kyllä. Joo, niin, kun miettii, että yhden maan sisällä, niin sitä pystyy pyöriä aika paljon. Ja sitten kun on vielä 14 vai 12 000 kilsaa niin rantaviivaa ja 16 vai 17 000 kilsaa kuivaa rajaviivaa niin kuin maan keskellä, niin. Täällä saa kyllä pyöriä varmaan. Mulla on tuttu, jotka on täällä 50 vuotta asunut ja siltikään ne on niin kuin joka, niin kuin hyvin monessa osavaltiossa käynyt ja silti niin kuin. Jep. Miten toi, kun sä puhutsit rannasta, piti sit kysyäkin, mutta se jäi, mutta kun sä pääsit linnasta ulos, niin luonto, hiekka, meri, Sen tuntee, sitä ei niin kuin sen tuntee sitten, kun laittaa jalat maahan, niin sen tuntee koko kehossa. Kun on ollut 10 vuotta pelkällä niin kuin betonilla jalat,
että sä et ole koskenut mihinkään, missä on elämää. Niin kuin. Toi on, sä et ole koskenut mihinkään jalunassa, missä on elämä. Toi on niinku vitu HC mun mielestä, niinku se ajatus, että sä oot oikeasti betonin päällä, sä et ole ollut nurmikolla tai hiekalla tai luonnossa maan päällä, vaan sä oot ollut semmoisessa niinku laatikossa basically. Se, mä en tiedä, onko se että niinku, et kun meidän kehossahan on sähköinen niinku frekvenssi, niin sitten kun laittoi jalat maahan ekaa kertaa, niin tuntui niinku sen tunsi. Tuntui vähän niin kuin, että ihan kuin olisiko niin kuin, että lataus niin kuin lähtee pois tai semmoinen niin kuin jännite. Että ihan niin kuin jännite lähtisi pois. Niin kuin mä uskon ton täysin, koska mulla on ollut psykedeeli esimerkiksi ajahuaskan aikana, kun mä oon ollut paljon jalon nurmikolla, niin se oikein semmoinen niin kuin tiedät, että tulee semmoinen, niin kuin, että nyt mä tunnen yhteyden, että mulla on se ajahuaska siinä niin kuin apuvälineen, että mä oon tuntenut semmoisen niin kuin tietynlaisen sen elämän siinä jalan alla, sen maatumisen, niin toi, että sä oot ollut vuosikymmenen poissa, niin se herkistymä varmaan justiinsa. Joo, kyllä se, niin kuin, että totta kai kyllähän niin kuin kaikki noi, mitkä on psykoaktiivisia tai psykedeellisiä tai mitä nyt onkaan, niin mitä stimulantteja, niin kuin kaikilla on omat niin kuin tarkoituksensa ja hetkensä ja näin, mutta niin kuin, kyllä sen tuntee, niin kuin, sit kun sä oot pitkän aikaa ollut ilman vettä tai pitkän aikaa ollut ilman ruokaa tai pitkän aikaa ollut ilman jotain ja sitten sä maistat, niin sitten totta kai se tulee, niin kuin, siitä tulee hyvin paljon vahvempi olo, niin kuin sen tuntee, sen sisäistää, siinä on niin kuin, ehkä siinä on enemmän hyvin paljon läsnä siinä kokemuksessa, mistä siinä nyt onkaan kyse. Ja mä laittaisin varmaan aika paljon niin kuin ton sähkön piikkiin, että, niin kuin, että sitä maadottuu niin kuin toi sun oma sähköisyys niin kuin kehosta niin kuin menee varmaan pois jonkin verran. Ja se niin kuin toi sähkö tai wifi, niin no joo, se niin kuin, se on vähän vaikea sille, että mä tiettyi sitä huomasin, että niin kuin yhteiskunnassa niin kuin niin semmoista tiettyä niin kuin sähköistä jännitettä niin kuin niin sen niin kuin vähän niin kuin jotenkin sen huomaa, että kun niin kuin on semmoisessa paikassa, mikä on suojattu hyvin moneltakin asialta, niin kai se niin kuin radioaaltojen niin kuin määrä ja niin kuin kaikki tommonen, niin kyllä ne vaikuttaa niin kuin, kyllä ne vaikuttaa. Nythän sitä on jo vähän turtunut niin kuin jo kyllä, mutta kyllä mä silti nykyäänkin huomaan, että jos mä laitan wifiit ja kaikki sähköt pois päältä himasta, niin mä nukun jotenkin paremmin vaan. Okei. Okay. Että en mä sit tiedä, kai sitä on vaan jotenkin sit vaan, joko sitä on jo ihan sipissä. tai niin kuin, mutta että jotenkin vaan semmoinen, että sen tuntee, niin kuin, että siitä tulee parempi olo ja en mä tiedä, sen takia me täällä luonnonseassa, täällä kesken luontoa asutaankin, että, niin kuin, että tässä ei kaupunkiin varmaan hirveästi enää tuu oltuu ainakaan asuttuu elämässä. Että se mitä välillä, kun täällä justiin töihinkin ja kisareissuille ja tommoselle, kun lähtee isompiin kaupunkiin, niin tää on jotenkin niin kuin se kaupungin vilinä ja se syke. Ne pienet ja ärsykkeet auto menee pip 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 koko ajan semmoista. Niin kuin, että sitä on. Ja sitten se kaikki mekaanisuus ja se semmoinen niin kuin luonnon poissaolo. Että täällä kun niinku kävelee, niin sitä katsoo, ettei niinku astu jonkun tiedätkö, käärmeen tai hämähäkin päälle tai jotain, niinku, kun kävelee metässä tai niinku, sitä tarkkailee aika paljon. Silmä harjoittuu aika hyvin niinku sen ympäristön hahmottamiseen, kun siellä ei ole niin sanottua semmoista organisoitua tiedätkö, rytmiä, siinä, missä on, kaikki on kulmikkaita ja rivissä ja suoraa. Ja, et jotenkin siitä tulee semmoinen niinku, en mä tiedä. Se jotenkin tuntuu siltä, että se on se paikka. Niin kuin. Kyllä mä ymmärrän ton vuosikymmenen jälkeen, niin sä haluut olla siinä luonnon energiassa ja kaiken psykedeerien kokemusten jälkeen se kutsuu se luonto sua ja kaikki toi sun ajatusmaailman, sun arvot ja mitä sä oot tässä puhunut, niin make so much sense, you know, koska sä, niin kuin, sä oot vähän niin kuin kosketuksessa siihen aitouteen ja siihen niin kuin,
alkuperäisyyteen, niin kuin sä puhut luonnosta, kun se on ollut täällä enää, ja kuinka tärkeä osa se on tätä, niin mä ymmärrän ton, että et sä halu mennä takaisin mihinkään betonin lattioille tavallaan välttämättä. Ja... Joo, ja sitten se, että täällä on niin vanhoja kulttuureja, mitkä on vielä olemassa, ja niistä on niin kuin, ja niiden kanssa pääsee olemaan tekemisissä, niin ne on ihan mielettömiä niin kuin oppeja, että tuostakin niin kuin meillä kasvaa tässä pihalla varmaan yli 50 niin kuin yrttiä ja hedelmää ja vaikka mitä, niin ei sitä ole niin kuin lääkkeetkään niin kuin justiin sielläkään syönyt hirveästi, niin eipä sitä ole nytkään, niin kuin, että se, että kaikki, että se on niin kuin, se ruoka on se niin kuin parannus ja se liike on se lääke, että tekee, että sen takia kaikki tommonen niin kuin oman arkirutiinin ympärillä tehtävä niin kuin liikunta, mihin ei niin sanotusti tarvi deslokaatioa, niin kuin, että sun tarvii mennä tekee jotain johonkin, niin siellä se terveys on, että mulla on Suomessa jotain, olisiko mulla jotain viitisen asiakasta, niin kuin, kenen safkoja ja niin kuin päivärutiineja mä niin kuin rukkailen kondikseen ja viilailen sitä kuntoon niin kuin vähän ja näin, niin sen huomaa, että elinrytmi just kaupungissa, niin siinä on niin kuin, se luo sille tiettyjä, niin kuin, totta kai kaikkea mitä sä teet, niin lähtee himasta ulos, niin alkaa jo maksaa. Niin kuin, täällä pystyy tekemään aika monipuolisesti niin kuin asioita sillä justiin, että vaan lähtee himasta vaan kävelee. Mm-hmm. Et siinä tulee sitten, jos haluaa surffaa tai sukeltaa tai hyppiä kalliolta tai kiipeillä tai kerää metsästä hedelmiä tai mitä nyt haluaa kalastaa tai mitä nyt haluukaan tehdä, niin... Ne on kaikki niin tuossa vieressä. Joo, se on niin kuin hyvin rikas se kirjo, että tosta, jos katsoo, aha, nyt on nousuvesi, lähdetään keräämään vähän simpukoita ja vähän hedelmiä tuosta noin. Sama katselit, kun vähän valaita tulee siinä merenpintaan. Niin. Tämä, mitä ei suomalainen voi käsittää. Mulle on edelleen se, kun mä näen banaanipuita, joka on ihan normaali asia täällä Brasiliassa. Kun mä näen banaanipuita, mä oon sen, että ei vittu tuossa kasvaa. Se on mulle jotenkin niin iso juttu. Niin. Mä oon niin fiiliksessä, koska mun omalla farmilla on mulla banaanipuita. Mä oon sen, että mun oma banaanipuu, se on mulle niin kuin se juttu. Ootko syönyt ikinä villiä banaanista punasta? Mä en tiedä, kuinka villi se nyt on ollut, kun mulla on pari sellaista banaania, jotka on ollut sellainen, että mä en ole tykännyt. Ne ei ollut yhtään makeita. Ne ei ole ollut niin punaisia tai sinisiä, niin kuin sä sanoit. Ne on ollut enemmänkin niin kuin oranssihkoja. Joo. Joku välimuoto varmaan. Niitä on niin kuin semmosia punaisen liiloja, pinkkejä, sinisiä, sit vähän semmosia niin kuin... Se on vähän niin kuin, se on banaani, se on niin kuin kukka. Eli se banaani on vähän niin kuin sen kukanne, niin kuin, tiedätkö, semmoista, vähän niin kuin jos miettisi tälleen, niin ison kukan siitä, makeeta siitepölyä. se on niin kuin, ja siinä on siemenet sisällä, ne siemenet on siellä banaanin sisällä, ja ne on niin kuin, kun sä leikkaat sen näin, niin se näyttää niin kuin vaikka revolverin tuolta niin kuin rullalta. Niin kuin, että on niin kuin, että se on niin kuin silleen, että ja sitten se on just hyvin puisen makuinen, että se ei ollenkaan niin makea, ja täällähän on, olisiko täällä varmaan 8 vai mä en muista montaa banaanilaatua, täällä on sit noita siis viljeltäviä. Mutta niin kuin, se on melkein kans silleen, että niin kuin hedelmä kuin hedelmä, niin ne on, niin kuin hyvin, ne on hyvin yksilöllisen makuisia, sit kun sä luonnosta niitä syöt. Että niin kuin, et ne on todella, ne on hyvin, niin kuin, miten mä sanoisin, niissä on omat. Tätä sä et välttämättä ehkä muista, mutta... Nämä hedelmät maistuu ihan erilaisia täällä kuin Suomessa. Ananas maistuu, banaani, ne on ihan eri näköisiä. Ne on ihan eri makuisia. Siis ne on niin paljon makeampia ja ne on ihan... Tiedätkö, kun varsinkin, jos tulee jostain luomupaikasta, eikä nyt jotain kemikaaleja sun muita ja ei ole kiertänyt toiselle puolelle planeettaa toiselle, niin kuin se vaan maistuu ihan erilaiselle. Joo, mä oon viimeksi syönyt suomalaista hedelmää mun mielestä 2006 olisi. Jaa. Hei, mulla on pari puheenaihetta tässä vielä, ja sitten me mennään tekemään ruokaa. Me puhuttiinkin tuossa, kun oltiin nauttaa, että molemmilla on vähän nälkä tässä. Niin pari aihetta, kysymystä, mitä mä haluan sut vielä tähän loppuun kysyä. Ennen kuin mennään niihin, niin ihmiset, jos te olette tykännyt tästä jaksosta, muistakaa peukuttaa.
subatkaa kanava, laittakaa Toni seurantaan Instagramissa. Ja jos te olette tykänneet tästä jaksosta, kommentoikaa lisää Tonia kommenttikenttä tai jotain. Jos tulee paljon tykkäyksiä, innoitteita, te olette nauttineet tästä, niin varmasti onnistuu luoda lisää jaksoja, missä voidaan puhua sitten muista aiheista, muun muassa psykedeleistä, kamppailuista, urheilusta, ravinnosta ja Brasilissa sun muusta. Joten laittakaa Toni seurantaa, peukuttakaa näin. Kaksi aihetta, mistä mä haluaisin tässä vielä kysellä. Palataan vähän niin kuin vanhoihin aiheisiin, missä mä vaan kerran varastaa puheenvuoroa, koska se oli niin liekäs. Mä olin, antaa Tonin puhua, kun sieltä tulee nyt. Mutta ykköskysymys tuohon loppuun vielä. Jos tässä on linjoilla nyt kuuntelija, joka on sanotaan vaikka 20-vuotias, on alkanut harrastaa kamppailulajia ja on saanut semmoisen inspiraation, innon, intohimon sen lajiin, haluaa tehdä siitä, haluaa mahdollisesti tehdä sitä ammatin, haluaa tehdä sitä uraan, haluaa toteuttaa sitä, haluaa keskittyä sen, ei halua välttämättä mennä töihin 8-4 ammattiin, vaan haluaa ajatella, että tämä on nyt se mun juttu, tätä haluan sijoittaa osan mun elämästä tälle konseptille, ajatukselle, kokeilla, onko tämä se mun juttu, pääseekö mä pitkälle. Mitä sä antaisit, koska sä oot nähnyt niin paljon ja kuullut erinäköistä onnistumista, epäonnistumista, niin miten sä antaisit ohjeita, vinkkejä parikymppiselle kaverille, joka ajattelee, että tämä kamppailulla ei voisi olla semmoinen, niin kuin, mihin hän haluaa laittaa hedelmiä koriin mahdollisimman paljon? No, nykyään se on oikeastaan hyvin helppoa niin kuin tällä päivänä jo kamppailu-urheilun parissa tehdä töitä, koska meidän aikana niin VHS-kasettejen perässä juostiin ja sitten käytiin jonkun himas kattoon videoilta videoilta tai DVD:ltä, poltetuilta DVD:ltä niitä Fridays jossain vaiheessa siellä 90-luvun lopussa ja 2000-luvun alussa, niin nykyään tämä on niin eri systeemi, että siihen meidän aikaan niin fighteri oli fighteri ja sitten niin kuin liikemies oli liikemies, että ne ei ollut oikein niin kuin, ne ei niin kuin yhdessä mennyt, että mut nykyään niin kuin tämän skenen parissa on niin paljon kaikkea, minkä kanssa voi tehdä töitä, mistä voi tehdä rahaa ja sun ei tarvitse olla maailmanmestari tai mestaruusvyön haltija ja siis pieleenhän se homma menee tai se epäonnistuu vasta sitten, kun se lopettaa. Että niin kuin mulla niin kuin esimerkiksi, niin, no mä oon nyt jotain noita IBJJF:n ja tommosia eri osavaltioiden niin kuin mestaruuksia ja Etelä-Amerikan pronssia ja Etelä-Brasilian niin kuin hopeita ja tommosia niin kuin NS isommista kisoista niin kuin, ja tommosia tuloksia saanut, että ei tässä sitten niin kuin millään niin kuin, kisakreduilla niin kuin tästä niin sanotusti tätä ammattia olla tehty, mutta se on se pitkän linjan tekeminen ja se, että sitä jatkaa ja siinähän se just onkin, että ei kamppailu-urheilua tai mitään urheilua, niistä koskaan opi läpikotaisin. Et siinä vaiheessa, kun sen hyväksyy, että se homma vaan koko ajan kasvaa ja jatkuu ja sä itse kehityt siinä sen prosessin aikana, niin sen prosessin aikana tulee tapahtua semmoisia asioita, mitkä sä löydät sieltä, sit mitkä sä haldaat ja mitä sä pystyt tehdä ja sä näet ne mahdollisuudet siinä ja sä voit alkaa tekemään, mutta et sä et saa luovuttaa. Et sun pitää olla tekemisissä sen asian kanssa, meni siihen sit 10, 15, 20 vuotta, mitä siihen nyt meneekään, mutta ei. Se tulee tapahtua sieltä, koska nykyään on jo niin paljon kaikkia resursseja ja tapoja tehdä rahaa tämän aiheen parissa, niin kun, että voisi sanoa, että se on hyvin, hyvin helppoa nykypäivänä, jos vähänkin niin kuin vaan käyttää siihen mielikuvitusta aikaa ja vähän hommaa kontakteja ja vähän kouluttaa itteensä ja käy tietyissä paikoissa ja näin ja näin. Että sitä pitää vaan olla, niin kuin, sitä pitää olla mestoilla, missä sun pitää olla siellä, missä tapahtuu ja opiskella ja tehdä ja ei se sitä menestymistä vaadi. Mutta se vaatii sen, että sä päätät sen, että tämä tulee olemaan tätä elämän loppuun asti, tai ainakin siihen asti, kun mä päätän, että mä en enää tee. Ja, niin kuin, ja sitten teet sitä. Että niinhän se on, että ihminen, joka alkaa kehonrakennustakin niin kuin miettiä, niin
ne ei viiden ensimmäisen vuoden aikana ei tapahdu yhtään mitään, vaan treenataan niin kuin, ja hyvin harma ensimmäisen viiden vuoden sisään, niin kuin siitä kun aloittanut treenaa, niin alkaa mitään kilpailukuvioita edes tyyliin suunnittelemaan. Niin kuin. Mm. Et siinä menee se oma aikansa ennen kuin tota pääsee tekemään ja tapahtuu. Ja se vaatii justiin sen kurinalaisuuden ja sen nöyryyden, että sinne menee joka päivä uudestaan oppimaan, tekemään, kuuntelemaan. Ja se on se prosessi. Anteeksi, mä keskeytän. Entäs Suomi? Sanotaan, että se on suomalainen kuuntelija. Ohjaisit sille ihmiselle, että Suomessa ei tapahdu. Siellä ei ole piirejä, siellä ei ole messa, sä et välttämättä opissa niin paljon. Sun täytyy mennä toiseen maahan, Brasiliaan, Thaimaaseen, Thaiboxingiin. Niin no. Ohjaisitko sitä, niin kuin, että me isompiin piireihin tässä vaiheessa niin kuin, vai... No jos sanotaan, että jos ei Suomesta löydy, niin kuin minkä mä niin kuin näen täysin mahdottomana, niin kuin, että Suomessa on helvetin kovat niin kuin, opinahjot kyllä edelleen, ja siellä on todella pätevää porukkaa niin kuin, tällä hetkellä, niin kuin, varsinkin kisahommissa, niin kuin, noiden asioiden puikoissa, niin kuin, että se porukka, ketkä jäi tuota juttua tekemään, niin hyvin korkealla ovat jo, niin kuin, jos katsot siellä, niin kuin ketkä on alusta lähtenyt tehnyt, uskonut siihen tekemiseen, niin kuin hyvänä esimerkkinä vaikka Leisteinit ja niin kuin Jampat ja vaikka ketä, niin se on se sama porukka, rouvalit sun muut, ketkä ADC sen kanssa aloittanut ja ne on alkanut tekemään, ja siellä ne tekee vieläkin, että silleen se alkaa se, niin kuin, silleen se alkaa, terkut vaan kaikille, mutta silleen se alkaa niin kuin, se homma alkaa siitä punoutua, mutta sitä pitää rakastaa sitä, mitä sä teet. Et jos sä meet sinne niin kuin kyrpäotsas tekemään, niin ei se ole silloin sua varten. Et sen pitää olla niin kuin leikkiä, sen pitää olla niin kuin sulle leikkiä, mitä sä meet tekemään, että sä siihen koko elämässä laitat. Ja siitä se just johtuukin, niin kuin, että se, että ei, niin kuin, ei meille tässä ole, niin kuin se on, miten mä sanoisin, tälleen, katsoja tai niin kuin kannattaja tai niin kuin katsomosta katsova ihminen, niin sehän näkee, että siellä sai joku turpaa ja sehän näki, että siellä joku hävisi. Mutta niin kuin sitten urheilijoiden kesken niin sä tietää, että se on vaan työtapahtuma, missä toinen tulee olemaan sinä päivän parempi toivottavasti. Että se on niin kuin, että, ja sitä tehdään joka päivä. Että ainoa me homma, mikä siinä jutussa niin kuin ns. Jännittää, niin on se catwalk, koska ne valoshowt ja ne systeemit ja se hommat, niin sehän on se juttu, mikä siitä tekee spektaakkeli. Että sitä turpaa lyömistähän nyt on tehty jo niin kuin lapsesta lähtien, ei siinä muutu mikään. Sanot sä nyt sitä, että kun sä, sanotaan vaikka se meidän ottelu, mitä mä kävin katsoa, niin jännittikö sua kävellä siinä ja se fiilis, se tapahtui se ihmisiin? Oliko se jännittävämpää se kävely kuin se ottelu siinä vai? Mä olin edellinen matsi, kun alkoi, niin mä olin nukkumassa. Mä nukuin, kun mä yleensä menen aika aikaisin nukkuun, niin mä nukuin siellä takaa. Mä olin nukkunut 40 minsaa siellä mun mielestä. Mä olin jo, kädet oli tehty ja hanskat oli siinä vieressä ja näin. Mutta niin ei sit siinä, kun itse on, totta kai sit pitää olla semmoinen terve jännitys, jotta se sun elimistö menee sille korkealle performanssitasolle. Niin se pitää olla, mutta sen sä pystyt sieltä herättämään niin tietyillä tommosilla tekniikoilla niin kuin hyvin nopeasti, että ei siinä tarvitse käydä jossain muistelois vähän ja tehdä parikymmentä sekuntia varjoa, niin sitä on jo niin kuin taas siinä tilassa, mutta ei se niin kuin, siis sanotaan, että siinä on se terve tarvittava adrenaliini, mikä on just se, minkä takia sitä tekee, että kaipa sitä, kun surffaakin, niin jos ei se aalto ole iso, niin se on vähän silleen, että jos ei tässä voi kuolla, niin ei tämä ole jännä. Niinhän se vähän ikävä kyllä vähän on, että niin kuin, et silleen se pikkuhiljaa se adrenaliininarkkaus niin kuin alkaa tapahtua. Mutta siinä vaan pitää olla se terve kunnioitus niin kuin kaikkea kohtaan. Välillä ei, mutta niin kuin se, että sit kun niitä rajoja haluaa katsoa, niin ne pitää hyväksyä ne riskit ja se on siinä. Mutta kyllä se niin kuin, silloin se, kuka sanoo, että ei jännitä ja ei pelota, niin se puhuu paskaa. Et sen takia me sinne mennään, että me saataisiin vähäksi aikaa se fiilis, että pelottaa ja jännittää, koska se on niin maksimaalisen niin kuin arvostelun paikka. Ei sinne jonoa ole, niin kuin, että näkee, että ei tuohon hommaan jonoa niin kuin tuu koskaan ole. Että
se on hyvin vaikea laittaa itsensä noin niin kuin julkisen arvostelun niin kuin tota, armoille ja sitten vielä sen jälkeen niin kuin hyväksyä se, mitä siinä tapahtuu ja tehdä parhaansa. Niin kuin, että siitähän pelissä on kiinni ja ne, ketkä sitä sitten katsoo vähän teknisemmällä ja strategisemmalla ja teknisesti ymmärtäväisemmällä silmällä, niin, niin nehän sen näkee sitten niin kuin shakkina, niin kuin fyysisenä shakkina sen koko pelin sitten ja mitä kaikkea siihen sit muuta saa upotettua, mediaa ja politiikkaa ja vaikka mitä, niin, niin, niin sehän on niin kuin hyvin suuri tuommoinen mikrokosmos, mitä nykyään jo pystyy liikutella mitä erinäisimmillä tavoilla ja tota, sieltä se työ sitten löytyy jollain tavalla, mutta se vaan pitää olla niin, että sitä hommaa sitten dikkaa, sit pitää, se pitää olla enemmän kuin intohimo, joo, koska intohimo loppuu. Ja, tota, ja sitten kun se intohimo loppuu, niin sitten se vaan loppuu. Ja niin sen kuuluukin olla, koska muutenhan niin kuin ei kaiken kuulukaan olla ikuista. No nyt päästäänkin seuraavaan. Mun numero 2 kysymys oli, mitä sun tämänhetkiset haaveet ja unelmat on? Sä oot nyt 40 ja sulla on, mä veikkaan, että sulla on 50 vuotta vielä edessä. Mitä sä odotat seuraavat 50 vuodet? Sulla on, mä tiedän, sä et oo niin tuulessa menevä höyhen, että sä vaan, no katsotaan, mitä tapahtuu? Ei, sulla on, sä saatat ehkä ajatella heittää tämmöistä, mutta mä tiedän, että sulla on jonkinnäköinen unelma, visio, ajatus, koska sulla on ollut mammona, sulla on ollut seikkailua, sulla on ollut naisia, vankeutta, kaikki, sä oot kokenut niin paljon, sulla on ollut kaikki, sulle ei ollut mitään. Sä oot ollut kova tyyppi, sä oot ollut täysin nimetön, arvoton, ilman sosiaalitunnuksia, ilman passeja. Sä oot mennyt jokaisen sen vitun linjan. Sä oot ollut betonilattian päällä, sä oot ollut korkeimmassa mahdollisessa pisteessä psykedeleiden tuomana. Niin kun sä oot nähnyt niin paljon, kokenut näin. Tässä pisteessä, missä sä oot, ajatellaan 10 vuotta. Se on jonkinnäköisiä tavoitteita, ajatuksia, malleja ja idea varmasti, mihin sä haluat päätyä. Mikä se on? Kerro mulle tästä tuntemuksesta. Elämän downgradeaus, niin kuin, että koko aika vaan yksinkertaisemmaksi ja simppelimmäksi niin kuin, ja vähemmän niin sanottua kaikkea turhaa puppua ja omia tarpeita. Ja sitten vaan yrittää kanavoida niitä muille, ketkä näkee, että tarvitsee ja ansaitsee. Ja laittaa sillä tavoin eteenpäin sitä, niin kuin, sitä, mitä pystyy tehdä, oli se sitten kädenojennus jollekin, joka tarvii ojentavaa kättä, tai oli se sitten jonkunlaisen toisen ongelman helpottaminen tai ratkaisu, mutta niin kuin tommosia verbien kanssa toimimista, että tekemistä, aika paljon tekemistä niin kuin, ja mahdollisimman niin kuin ihmis- ja eläin- ja luontoläheistä, niin kuin, mutta sitten taas mieluummin niin kuin hyvin mahdollisimman yksinkertaista, alkukantaista, rehellistä, simppeliä, ei kosmeettista, niin kuin silleen, että sanotaanko näin, että mä toivoisin vaan, että mä voisin auttaa enemmän ihmisiä niin kuin periaatteessa, että kun sitä löytää jonkun, näkee, että joku tarvii jotain, niin sitä niin kuin nykyään aina miettii, että mitenköhän tuota pystyisi auttaa. Ennen oli ihan erilaiset kelat, niin. Nyt kun sitä on niin kuin niin sanotusti niin kuin tietää, mitä on kipu, mitä on tulla unohdetuksi, mitä on olla kipeä, mitä on olla ilman nimeä, mitä on olla ilman mainetta, mitä on olla ilman kunniaa, mitä on olla ilman perhettä, mitä on olla ilman niin kuin silleen, että sun identiteetti on niin kuin nollattu täysin niin kuin niin sanotusti, että niin siinä vaiheessa se ainoa asia, mitä sinne jää jäljelle, niin se on se, mihin sä uskot. Ja jos sä uskot ittees, niin se riittää. Mutta se, että tota, sen jälkeen niin kuin, niin sitä huomaakin, että sehän on jo tarpeeksi. Että mitäs kaikkea muuta tähän nyt tarviikaan. Ja sitten siitä se tulee, että sitten sitä alkaa niin kuin miettiä, mitä sitä voisi tehdä jollekin, joka tarvii. Ja tota, sitten hyvin nopeasti tuleekin tapa, että tota, sitten vaan mitä enemmän sitä pystyy tehdä ja niin kuin näin, mutta sekin on tietenkin niin kuin, täytyy olla realistinen ja ymmärtää se, että muita auttaakseen, niin siinä pitää itse pitää tehdä semmoinen niin kuin tilanne, että voi just auttaa,
ja sitä omaa takkia ei kannata antaa, koska niin kuin sit itselle tulee kylmä. Niin. Mutta tarkoitus on niin kuin yrittää pitää elämä hyvin simppelinä ja niin kuin ja keskittyy niihin asioihin, mitkä on se niin kuin kahden ihmisen välinen niin kuin kemia ja kanssakäyminen ja keskustelu ja yhdessäolo ja niin kuin tärkeiden ihmisten kanssa niin kuin ajanvietto ja tota, luonnon parissa puuhaaminen ja semmoinen, että pystyy olemaan hyvinkin niin kuin omavarainen niin kuin esimerkiksi just ruoan kanssa ja tolleen, niin ne on kovia juttuja, mistä tulee hyvin paljon onnellisuutta sit, ja ne tuo sitä semmoista tervettä tekemistä elämään niin kuin sitten taas ton kaiken urheilun ja ton parissa, mikä tulee kumminkin aina olemaan osa elämää, että se on ihan sama mitä. Sitten tietyt asiat tietää, että vaikka tapahtuisi mitä, niin se tukia tai se, niin kuin se semmoinen niin kuin se perusta on niin kuin sanotaan näin, että se on siinä. Sitten kun sen tietää, niin se tota se sitten kun se duuni on tehty, niin sitten se näkyy. Entä näet sä sen ajatuksen, että hyvä, katkes kamera taas. Hyvä, mun täytyy laittaa toi piuha kiinni. No niin. Eli näet sen sit vielä sillä, että sä tuut olemaan kamppailupiireissä mukana niin kun mahdollisesti lopun ikää, että sä tuut olemaan siis niin kun avustamassa jotain tai jossain, että näet sä, että se kamppailu tulee olemaan lopun ikää osa sua? No ei, mä sanoisin, että mä puhuisin ylipäätänsä liikkeestä, että urheilu jopa sana, niin se on niin kuin, että ihminen, joka metsästää, niin ei se ole urheilu, se elää. Ja siihen liittyy aika paljon, että se menee sinne metsään ja se hakee sieltä ruokansa, tuo sen sieltä pois ja niin kuin se viljelee sen maansa. Ja, niin siihen liittyy aika paljon liikettä ja tekemistä, mikä on jo niin kuin, vähän niin kuin urheilu. Et sitten siinä vaiheessa, kun sanotaan, että opettaminen ja se itse tekeminen niin kuin, alkaa niin kuin tuntua siltä, että no nyt riittää, niin se mä veikkaan, että se on se luonto ja ne eläimet sitten, niin kuin mitkä siinä tulee olemaan. Että mutta et ihmisten kanssa on, mä oon paljon tehnyt sosiaaliduuneja täällä, että käynyt niille, kenelle ei ole, niin käynyt niille tarjoamassa tietynlaisia mahkuja ja jeesailuja, niin kuin näin. Että sitten tulee sanotaan, että se, että kun tietää, minkälaisia haasteita elämä voi joskus tuoda, niin sitten kun jollekin niitä voi vähän helpottaa, niin se tekee elämästä hyvinkin elettävän niin kuin tuntusta, että turhaa sitä säästelee ja hilloo ja kerää ja tiistelee tai niin kuin säästelee menee jonkun turhuuden perässä, kun niin kuin sit kumminkin tai on kumminkin nähnyt, että joskus tämä elämä, niin se saattaa loppua ennen lounasta. Joo. Se pitää joka aamu sisäistää ja se pitää joka aamu niin kuin hyväksyä. Ja ne pitää ne jokainen suupala sen takia niin kuin pureskella ja maistella se, niin kuin, se ruoka ja ne hetket, mitä elää. Ja valita sen mukaan, just mitä tekee ja missä. Että se elämä olisi elettävän niin kuin arvosta ja että se olisi kuin leikkiä tai tanssia, koska niin sen on tarkoitettukin olevan. Meille on vaan myyty vaan meille on niin kuin implantoitu tämmöinen illuusio, että sun elämä on tehty niin kuin vapaa-ajasta ja työajasta, niin kuin, että sulla on tällaisia tiettyjä instituutioita sun ympärillä, mitä sun tulee seurata ja noudattaa ja kunnioittaa ja totella ja vaikka mitä. Ja sitten kun sä huomaatkin, että hei, muahan on kusetettu, niin sitten siinä vaan pitää tehdä ne omat toimenpiteet sille, koska muuten se menee valittamiseksi ja sitä ei kukaan jaksa. Nimenomaan.
Hei, kiitos Toni. Meillä on melkein pari tuntia tässä takana. Ollaan koodissa. Me nyt jutellaan jatkuvasti muutenkin, mutta ihmiset käykää laittamassa Tonin Instagram-seurantaan. Todella paljon pyydän, että käytte heitä seurantaan. Toni on erittäin aito ihminen, eli jos teillä on vaikka joku juttu kysyttävänä Tonilta tai teillä on huolia tai murheita tälleen, niin olen mäkin joskus valittanut Tonille ja Toni on sitten antanut muutaman viisaan sanan, jonka jälkeen elämä on sitten taas tuntunutkin aika helpolta, että miettinyt mitä mä turhaan tuossa valitin ja lähestytin. Eli jos teillä tuntuu, että teillä on kysyttävää asiaa Tonille, haluatte mahdollisesti vinkkejä teidän kamppailulajeihin, haluatte jonkun ihmisen vähän kattuvan mitä ikinä tekniikoita tai ruokavalioita päästä parempaan kondikseen, niin heittäkää Tonille koodia. Jos te tykkäsitte tästä jaksosta, kirjoittakaa kommenttikenttään lisää Tonia, niin paukutetaan sitten erilaista jaksoa. Ja meiltä kyllä riittää erittäin paljon puhuttavaa. Tämä oli tämmöinen nopea kartoittava, kuka on Toni Hakala. Ja paljastettiin vain erittäin pintapuolisesti asioita Tonista. Ja Toni tulee kertomaan hänen kirjoissaan sitten sellaisia tarinoita, että täältä paluu paskat puntteihin, että kannattaa laittaa vaipat päälle, kun alatte sitä lukemaan. Pidemmittä puheitta, kiitos Toni, kiitoksia kaikille katsojille ja nähdään ensi jakson parissa. Pitäkää huolta.